No niin, oikein hyvää iltaa vaan jälleen kerran kaikille. Tervetuloa takaisin. Good evening everyone. Ja tähän alkuun, ennen kuin mennään tuohon illan matsiin, niin vähän vakavempaa asiaa puolestaan. Eli tosiaan tänään Suomessa tapahtui hyvin traaginen kouluampuminen. Todennäköisesti kaikki on siitä jo kuullut, jossa oli alaikäisiä osallisina. Ja tästä syystä me halutaan pitää ennen varsinaisen lähetyksen aloitusta tähän ihan ensi alkuun hiljainen minuutin hetki. Mä laitan tuolta uuden timerin päälle ja mä laitan siihen minuutin ja pyydän ystävällisesti, että chatti myös kunnioittaa tätä hiljaista hetkeä. Kiitos. No niin, kiitoksia chatille. Sehän meni oikein mallikkaasti, eli voidaan alkaa mennä suoraan asiaan jälleen kerran. Eli mun nimi on edelleenkin Toni Oravainen, Tontsana tunnetaan, kisojen pääjärjestäjänä olen, ja ihan ensi alkuun mä haluan kiittää jälleen kerran uusista seuraajista, niitä joita en ole vielä ehtinyt kiitellä. Sieltä löytyy Julluperu, Turisas, Juki, Skelefonari, Emo, Alus, Dwoffi, Fesefe, Matseus, Fafar, F-Pappa, Suppe, Ansala, Eternal, Frozen ja Nipperi, thanks for the new follows, kiitos uusista seuraamisista, tervetuloa lähetyksen pariin. Ja tänään tosiaan alkulohkojen viimeinen kierros, siellä on vastakkain tosiaan Mongolia, Suomi tänään. Mongolia ei pysty hostia kuulemma tarjoamaan, joten pelataan tänään Suomen hostilla. Eli alkulohkojen viimeinen kierros ja tilanne on tosiaan, mä oikeastaan voin näyttää tuota, mikä on alkulohkojen osalta tilanne, se on nimittäin aika harvinaisen mielenkiintoinen. Joo, eli tilanne on hyvin mielenkiintoinen. Siinä on tosiaan kierroksen kaksi pikkupisteet näkyy siinä ja siinä on tämänhetkiset sarjataulukot. Eli molemmissa lohkoissa on siis se tilanne, että Puola ja Suomi on jo varmistaneet jatkopaikkansa. Molemmat pelaa tänään lohkovoitosta, kumpikin tarvii yhden järven lohkovoittoa varten. Ja pudotuspelien olisi muiden joukkojen kautta tilanne on puolestaan harvinaisen mielenkiintoinen, sillä semmoinen skenaario on tänään mahdollinen, että molemmissa lohkoissa peräti kolme joukkuetta saattaa olla samoissa pisteissä. Ja mitä ollaan ennakkoon näitä laskeskeltu, niin mikäli jommassa kummassa lohkossa kolme joukkuetta päätyy tuohon samaan kuuteen pisteeseen, niin se tarkoittaa sitä, kummassakin lohkossa on siis se tilanne, että nämä kolme joukkuetta keskenään, Mongolialle tuo Ruotsi sekä Viro-Ukraina Latvia, he on keskinäisten osalta, he on voittaneet niin sanotusti toinen toisensa, eli jokainen on voittanut yhden keskinäisen ja hävinnyt yhden keskinäisen. Eli toisin sanoen keskinäisten perusteella me ei voida näiden joukkueiden järjestystä määritellä tasatilanteessa, mikäli kolme joukkuetta on samoissa pisteissä. Eli se tarkoittaisi siinä kohtaa sitä, että tämä pikkupisteero määrittää viimeisen jatkopaikan, mikäli kolme joukkuetta päätyy tänään tasapisteisiin omassa kummassa lohkossa. Ja jos B-lohkaa katsotaan, niin jos Mongolia meinaa mennä tänään jatkoon, niin jos häviää 6-0, mahdollisuus on olemassa, mutta silloin Ruotsin täytyy voittaa Liettua ja Mongolian täytyy voittaa tuo pikkupisteero. Ja Mongolialla on iso etumatka, peräti yli 100 pisteen etumatka tänään, että totta kai Suomi on vaikea vastustaja, mutta Mongolialla on siinä kohtaa hyvät mahdollisuudet päästä jatkoon. Ja sitten täytyy todeta vielä, että mikäli Liettua voittaa pelin 4-2, niin silloin Mongolian pitäisi voittaa Suomi 4-2, ja mikäli Liettua voittaa 6-0, niin Mongolian pitäisi voittaa silloin 6-0 Suomi, ja se ei ole kovin todennäköistä kyllä tänään. Ja Ruotsilla on yhtä lailla mahdollisuudet. Ruotsi tarvii käytännössä 6-0 voiton, jos meinaa mennä jatkoon, ja siinä kohtaa Mongolian pitäisi hävitä oma pelinsä puhtailla.
alohkoa, en sen verran tarkemmin olla alohkoa käymään, mutta kuitenkin sama periaate molemmissa lohkoissa erittäin tiukkaa on. Ja tosiaan tänään studiossa mun lisäksi niin siellä on kisojen apujärjestäjä Havi JR, eli Ville Hokkanen, tervetuloa. Kiitos, iltaa kaikille jälleen kerran. Ja sitten puolestaan vieraana meillä on tänään viime vuoden maajoukkueen kapteeni Toni Itäranta, Aka Raivis, tervetuloa oikein paljon. Kiitosta ja hyvää iltaa kaikille katsojille. Joo, ja tosiaan semmoinen kysymys heittää tähän alkuun, kun et tänä vuonna et tuonne maajoukkueen piireihin päätynyt, niin millainen kausi on ollut pelata? Noin niin kuin yleisesti ottaen. Miltä on tuntunut pelaaminen? Niin, no aika, en ole ajatellut edes, että no hyvin erilainen vuosi kuin aikaisemmat, että ei ehkä ihan niin paljon sillä on ollut aikaa tuolle pelille välttämättä, ja ei ehkä ihan motivaatio ihan täysin niin korkealla ollut kuin aikaisempina vuosina, mutta se on aika normaalia itselle, että se motivaation taso vähän ailahtelee vuosittain, mutta ihan hauskaa ollut pelata siinä, missä niin kuin aikaisemminkin, mutta ehkä vähän vähemmässä määrin kuitenkin. Joo, kyllä onhan nämä kuviot monella tavalla erilaiset. Viime vuonna oltiin, tai minä olin sun ja Tintin kanssa, oltiin kipparamassa maajoukkuita, ja nyt ollaan täällä, molemmat täällä lämpiön puolella tällä kertaa. Kyllä. Joo, se on ihan hyvä, että ne pelaajat, jotka niin kuin on enemmän pelannut ja joita kiinnostaa, että se on silloin ihan oikeudenmukaista. Joo, kyllä. Se on just näin. Eli tosiaan tilastotiedettä tuossa taisikin tulla jo ihan tarpeeksi. Eli voidaan mennä ihan suoraan näihin joukkueesittelyihin. Eli Team Mongolia pelaa tänään jatkopisteestä. Ensimmäinen peli, joka Mongolian kautta striimataan. Ja kokoonpanohan on näissä kisossa seuraava. Ja nyt pyydän anteeksi, jos ei lausuminen onnistu. Mä yritän parhaani. Sieltä löytyy Turu Mongol, kapteena monelle aika tuttu niin varmasti. Sitten löytyy Kakua Selenge, löytyy sieltä. Sitten löytyy MC Sodgereld, Nightshood, Ojonbold, S4i, X4h, mä en osaa lausua mä oon ihan hirveän pahoillani. Kantso, Tashi, sitten löytyy Boom Boom, Joy, Bad Night, sitten löytyy vielä Boom Boom's Wife, siihen päälle löytyy vielä sitten MGL. No, täytyy sanoa nyt tähän alkuun, että joukkuehan on muuttunut dramaattisesti viime vuotista kisoista, että siellä peräti 10 nimeä, jos oikein laskin, niin 10 nimeä on muuttunut edellisestä tiimistä, että aika paljon tässä on kysymysmerkkejä pelaajien tasosta. Viime vuonna Mongolia tosiaan välierissä pelasi hienosti Suomeen vastaan, pelattiin ihan viimeiseen ratkaisuun asti, jäi neljänneksi Ukrainaa vastaan pronssipelissä, erittäin hyvät kisat oli viime vuonna Mongolialla, mutta nyt ollaan jälleen kerran alkulohko osalta vähän niin kuin tiukilla. Mitä mietteitä herättää Raiviksella Mongolia? Joo, no aika kova kyllä on vaihtuvuus, jos 10 nimeä viime vuodesta on. Ja ei, nyt kun tämä eka kertaa tämä nimilista oikeastaan nyt näen sillain kunnolla, niin on kyllä siis niinku ihan... Ja Turun Mongol on semmoinenkin, että mä oon nähnyt niinku julkisilla servereillä useamman kerran, ja on ihan pelimies kyllä, mutta on siis kyllä tosi vaikea sanoa oikeastaan yhtään mitään. Vaihtuvuus on iso. Joo, kyllä. Vaihtuvuus on todella iso. Mitäs vielä, Ville? Onko Villelläkin varmaan samoja ajatuksia? Aivan samoin linjoilla kyllä, että niin kuin, ei ole kyllä tosiaan kokemusta kovinkaan monesta pelaajasta, että minkälaisia ne on. Ehkä siinä tietysti voi vähän heijastaa nyt tämän turnauksen peleihin toi, että on iso vaihtuvuus. En tiedä, onko näistä sellaisia, että onko ne pelannut aikaisemmin yhdessä vai mikä homma on. Niin, joo, kyllä siinä kysymyksiä tietysti on, mutta nyt mun on pakko se sen verran kuitenkin sanoa, että ei tämä nyt ihan mikään aloittelijajengi silleen ole, että jos otetaan tuolta vaikka viime kisosta Ojonbold esimerkiksi, Ojonboldin mä en tiedä jo vuosin takaa, on monta kertaa edustanut Mongolia näissä kansainvälisissä peleissä, ja oli viime kisossa Mongolian, ellei jopa paras pelaaja, yksi Mongolian parhaimmista ja pistevarmoimmista pelaajista siellä taas mukana, ja samoin Kantso ja toi Nightshood oli viime vuonna ihan jees, ja Turuhan ei tosiaan ollut viime vuonna, se oli pieni yllätys, mutta nyt on erittäin tuttu pelaaja sekin, ja samoin tuo Selenge tuosta kakkospaikalta on tuttu pelaaja, pelannut vuosikausia, sanotaan näin, että monella näistä, sitten niin, ja tosiaan tuo Boom Boom sekä Boom Boom's Wife, molemmat oli aikanaan myöskin maajoukkuepiirissä jo 10 vuotta sitten, ensimmäistä kertaa kun Mongolia osallistui
sen formaatin MM-kisoihin, niin sieltä löytyy, katoin yksi päivä, niin sieltähän löytyy Boom Boom esimerkiksi Ojon Bold, että kyllä täällä ihan vuosien kokemusta joukkueessa on paljon, mutta tosiaan, tässä, koska tässä on 10 täysin uutta nimeä, niin on hyvin hankala sanoa, että mihin heistä sitten on tänään. Mutta sitä ei, mutta katsotaan, sanotaan, että katsotaan, sieltä löytyy hyviä yksilöitä, Turu kyllä osaa peliä pelata, mutta tänään se mitataan, tänään se nähdään, että mihin heistä on, koska vastus on ehdottomasti se kovin, mitä tällä hetkellä löytyy, ja Suomeltahan aloitus on ollut huikea, ihan mieletön pikkupiste ero, jos otetaan täältä pelikaistalta, niin peräti 324 on plussalla kahden pelin jälkeen, se on kyllä jonkunlainen ennätys, ihan sama mitä tilastoja katsotaan, se on ihan järjetön lukema kahden ottelun jälkeen, ja tosiaan siinä vielä Suomen joukkueen kokoonpano. Me ollaan tätä ruodittu täällä studiossa Villen kanssa ihan tarpeeksi, mutta kysytään Raivikselta, mitä on mieltä joukkueesta? No, siis kyllä, kun tuota katsoo, niin onhan tuolla aikamoisia merittejä kyllä jokaisella, että ei toi niinku viime vuoden mestarijoukkueelle kyllä kalpenen ja oikeastaan ihan semmoinen odotettu kokoonpano, mitä nyt hallitsevalta mestarilta voi odottaa, että kyllä tota joukkuetta aika vaikea kyllä kenenkään kaataa, mutta katsotaan. Kyllä, se on just näin ja tosiaan täytyy tosiaan tähän väliin henkilökohtaisesti SM-kisata loppuu viime sunnuntaina. Pinturihaukalle onnei vielä mestaruudesta, sitten siellä taisi olla, olihan siellä monta tuosta joukkueesta finaalissa ja coachi taisi olla, oliko kolmas. Joo, että kyllä joo, coach vielä tuli tuossa ennen kisoja itsellä spekuloitua tuota coachia aika paljon, mutta kyllä täytyy sanoa, että coachi on ollut vakuuttava niin joka paikassa, missä on pelannut myös täällä MM-jäällä, niin kuin tuolla henkilökohtaisella jäällä, pitäisikö sanoa, että jälleen kerran oli finaalissa ja pääsi jopa kolmen parhaan joukkoon. Että on hienoa nähdä, että tuota uutta nousua on nuorista tullut viime aikoina kyllä ihan uudella tavalla, ei voi muuta kuin hattua nostaa. Ja sitten, meillä on vielä melkein 15 minuuttia aikaa, mä oon itse asiassa, mäpäs heitän tästä tähän väliin meidät tuonne hostille, onkohan se salasana tullut mulle, on. Katsotaan sitten, että mitä noista mapeista saatais irti, sehän toimii. Otetaan sinne vielä, että good evening, ja tähän mun piti sitten tehdä niin, ne mapit, joo, eli otetaan täältä auki illan ensimmäinen setti, eli Taivaanlampi, aikamoinen klassikkojen klassikko, syksypäivä on muoto, syksyaamuhan tunnetusti erittäin kova tänne syksypäivä, no sen näkee, ei välttämättä ole vaikutusta, mutta se nähdään tänään, hämärtymistään siinä pikkusen nähdään. Kummallakohan lähellä tämä muuten oli? Miten mulla on päässyt unohtu? Katsotaan tuolta. Ykköslähöllä, joo, eli tämä on lähtöpaikka, tämä ylävasen on lähtöpaikka, ja aika perusmappi, ahventa vetää, ja sillä tulokset vetään pääasiassa, ja totta kai sitten täällä on tämä kirrelampi, ja tuossa on tuo siikalampi, mutta pakko sanoa, mä mietin, että mihin tässä niinku tartuttaisiin ekana. Mä olen sitä mieltä, että tämähän totta kai tämä ylilampi pelutetaan yhdellä, mutta sitten tämä siikalampi on vähän sellainen juttu, että se ei syksyllä ole mikään hirveän häävisen tuloksen teon kannalta. Että syksyllä tähän ei yleensä kannata laittaa aloittavaa vai mitä ei, mieltä, usko, mitä joo, mieltä on? Aloittavaa. Vai mitä aloittavaa mieltä on? Ei laiteta. Mitä mieltä on Raivis tästä siikalammesta syksyn? Kyllä mä luulen, että se ainakin Suomen joukkueen puolta se on todennäköisesti sillä, että joku sen, en osaa sanoa, että aloittaako sitten kukaan, mutta se on kyllä niin kuin, jos sitten joku ei aloita, niin joku sen jossain vaiheessa aika nopeasti kyllä käy. Mutta voi olla, että se kumminkin nopeasti kokeillaan, että mitä se tarjoaa, mutta ei siihen niin kuin lähtökohtaisesti kyllä mitään hirveitä menestysmahdollisuuksia voi antaa, mutta mä luulen, että siinä kyllä joku varmaan sitten nopeasti aloittaa ja todennäköisesti sitten matka jatkuu sen jälkeen, mutta jos ei aloita, niin kyllä se nopeasti käydään. Joo, kyllä mäkin luulen näin. Jos pitäisi jotakin, varmasti monia mietityttää siellä se, että miten neljän lampeen pelaajat pitäisi jakaa, niin mä heitän oman veikkaukseni tähän, miten tässä lähdetään liikkeelle. Nämä on siis suurin piirtein heitän nämä pisteet tänne, ei ole mitään laserin tarkkoja. Tohon tulee yksi, suurin piirtein tohon tulee toinen.
Tuohon tulee yksi, tuohon tulee yksi. No katsotaan tuota kohta. Tuohon tulee yksi tai sitten tuohon, varmaan tuohon. No kuitenkin siihen johonkin tulee yksi. Tuohon yksi. Tämä kivi, mä heitän ihan villinä veikkauksena, kyllä tuon saattaa jopa joku mennäkin. Sitten yläoikee mahdollisesti, ja monta siellä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siellä on vasta 8. No itse asiassa kyllä mä laitan tänne yhden vielä tänne alaoikeelle ja sitten yhden tänne ylös. Että tässä tietysti, niin, no nyt se tulee se tärppi justi se, mihin mä tavallaan pyrin, että aika monesti tämä oikea laita tai tämä niin sanottu keskusta tässä, etenkin tämä oikea puoli tästä syvänteestä, niin se kestää todella, todella hyvin painetta, että se on hyvinkin monissa tapauksissa ollut viisasta tuplata alkuun ihan sen huikean alkusyönnin takia, koska muuten siinä jää auttamatta niin paljon jälkeen kaverista, että tilanne saattaa käydä aika tukalaksi. No, totta kai tässä on sitten se laituri näillä main, että tästäkin voisi periaatteessa pelaaja aloittaa, että vai mitä te olette mieltä tästä isosta lammista? Että tässä on vähän erilaisia variaatioita. Miten Raiviston ison lammen näkisi tänään? Tuleeko tähän tuplausta? Kyllä mä luulen, että siihen se on kumminkin ison lamme niin kuin paras paikka. Mä luulen, että se kyllä otetaan kahdella. Todennäköisesti heti alusta alkaen. Jos ei, niin sitten vähän jos syönin mukaan, niin siihen saattaa joku toinen liikkua. Mutta kyllä mä luulen, että se kahdella otetaan. Et se voi olla sitten, että toi yläpaikka, sitten se laituri edusta, niin mä luulen, että se voi olla semmoinen kohta, mikä on sitten kytkettynä tuohon siikalampeen tavalla tai toisella. Et mä luulen, että se on just semmoinen, että ne voi olla niinku, kuulua samaan taktiikkaan, mutta mutta joo, kyllä mä luulen, että tuohon parhaaseen paikkaan pari menee. Joo, ja sitten niitäkin näkee, että tästä syvältä aloitetaan myöskin joskus. Joo. Että tässä on näitä erilaisia variaatioita vähän, että siinä ei saada yhtä oikeaa tapaa ole sillä tavalla. Että näillä pienemmillä lammilla se on enemmän yksiselitteisempää, että jotkut pelaa tätä vaan kahdella, mutta sitten toisaalta jos ajatellaan, että täällä on 5 pelaajaa jo muutenkin, että mihin sä täällä sen kuuenen laitat, niin se alkaa olemasti aika paljon. Joo, ja se on tietysti tuohon alkuun toi, että miten Mongolia jakaa pelaajat, että meneekö kirjalammelle useampi, jääkö tuonne heti punnan eteen useampi. No, se avaa sitten paikkoja paljon tuonne muualle. Niin, se on totta, mutta jos kirjalammelle Mongolia laittaa enemmän kuin yhden, niin se on kyllä iso virhe väistämättä, että se ei kahdella sieltä on vaikea saada tulosta, ellei sitten ole onnen ja kirjalohien jakaumien kanssa. Että mä itse luulen, että sinne menee pari pelaajaa. Ja sinne kuuluu kyllä yksi, mutta no saa nähdä. Mä luulen, että tulee kyllä heti aikamoisia poikkeuksia noista pelaajien määrän suhteen per lampi. Mutta ja tosiaan tuohon aloituslampeenkin varmaan jää se pari heti. Että ja Suomi tulee pelaamaan tuon aloituksen yhdellä ja Kirillamme myös yhdellä. Että se on sitten niin kuin voisi löydä vetoa. Kyllä. Joo, se oikeastaan, meillä on vielä 7 minuuttia. Kyllä me tuo peräjärvi ainakin ehditään käsitellä tässä. Me voidaan, Telkän lampi on sille helpompi käsitellä tauollakin, mutta katsotaan Peräjärvi nyt vielä. Eli Peräjärven, niin sano vaan, oliko jotain? Peräjärvi on kyllä näistä se mielenkiintoisin. Joo, koska tämä on nyt sellainen tilanne, Peräjärvi Made-kappali, keskitalviyö, pelin uusin Made-mappi, on pelattu tiimipeleissä jonkun verran, mutta kappaleena en ole nähnyt kuin yhden kerran SM-liigassa se joku pelasi. Ja taisi olla 100, en muista ketään vastaan se sen pelasi, mutta kuitenkin pelasi. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, että miten tätä lähdetään rakentamaan. Että no, mä pari kysymystä tässä nyt herää heti, että tämä niin sanottu päälahukka täällä ei ole mikään hirveän hyvä Made-muoto. On yhdellä pelaajalla täällä kyllä pärjää, mutta onko sitten sen verran kuitenkin ammennettavaa Suomi löytänyt, että heittääkö peräti 2 pelaajaa tänne. Ja sitten tämä saari, tietysti, totta kai täällä yhden pelaajan pitää tuossa olla, se on ihan selvä, mutta voisiko sitten täällä olla toinen, ja sitten tämä toinen pelaaja voisi periaatteessa käyttää tätä aluetta, tai joku muukin pelaaja, mutta siis täällä on kuitenkin sitä pientä madetta noissa sinisten kärjissä sun muualla kyllä on, mutta se, että kuinka paljon sitä siellä on, niin siitä en osaa sanoa niin varmaksi, että kuinka hyvän taktiikan tästä saa rakennettua. Ja sitten hyvä kysymys on nämä syvänteet, nämä
montut täällä. Näissähän on mateita hyvän kokoisiakin välillä. Ei kappaleessa paljon, mutta tärkeitä täyttöpaikkoja. Siinä on myös kysymys, aloitetaanko näistä suoraan, mikä olisi mun mielestä ihan toimiva ratkaisu myöskin. Mutta siinä on se ongelma, että näissä on välillä niin älyttömän pitkä viive. Sä et välttämättä ekan 20 minuutin aikana saa yhtään kalaa näistä montuista. Sen mä oon huomannut, kun mä näitä itse paljon pelaillut kanssa. Niin siinä on se kysymys. Ja totta kai vasemmalle yhden pelaajan voi heittää näille perusalueille, siellä on erittäin hyviä paikkoja. Ja sitten tämä, ehkä tämä kaikkein tärkein kysymys tämän punnan edustan lisäksi, tämä nyt varmaan kahdella pelaajalla voi pelata se, että mistä aloituspaikat, niin ehkä näistä sinisen kärjistä aika varmuudella yksi sitten, ehkä näiltä main yksi, mutta en ole suoraan sanottuna varma, koska täällä ei mitään ylitsepääsemättömän hyviä aloituspaikkoja yksinkertaisesti ole. Ja sitten se tärkein asia tosiaan tämä koko oikeastaan tämä koko oikea laita, koko tämä alue, että kuinka monella pelaajalla tämä pelataan, riittääkö kaksi, mennäänkö kolmella, ja se, että ylipäätään mitkä ne liikkumistaktiikat sun muut on, että jos Suomi tänne kolmekin pelaajaa heittää, niin siinä on pelattava kyllä hyvää yhteispeliä sitten, jos haetaan niitä tasoituksia sun muita, että on hyvin vaikea sanoa tähän nyt suoraan, että miten Suomi jakaa pelaajat, mä en suoraan sanottuna aio edes veikata, nämä on suuntaan antavia tärppejä vaan siitä, että mitkä alueet on tärkeitä ja miten ne vois teoriassa pelata, mutta tämä ei ole välttämättä, jos syönti on huono, niin tämä ei ole välttämättä mikään helpoin mappi vai mitä on Ville mieltä? Joo, sanotaanko, että on tullut harjoiteltu ja pelattu, mutta ei ehkä siinä määrin, mitä sitten taas on kokemusta muista mappeista ja tietysti itselläänkin alueena on ollut enemmäksi, että on oikea laita. Sanotaan, niin. On kyllä niin kuin sen puoleen mielenkiintoinen mappi. Että no siis, jos meidän pitäisi joku salaisuus kertoa, mähän on sun kanssa reenannut tätä tiimipeliä varten. Me ollaan reenattu tätä ihan älyttömästi. Ja semmoinen vaara täällä on olemassa. Jos täällä on kolme pelaajaa, niin, ja jos täällä on se huono syönti, mitä se joskus on, että tämä puolet tästä koko matalikossa saattaa olla ihan lukossa. Ja samoin tämä. Sieltä ei välttämättä hyvä, jos yksi pelaaja saa tuloksen. Sitä se pahimmillaan on täällä. Että se ailahtelevuus tekee tästä hirveän vaarallisen. Ja sitten jos puhutaan niistä viivesyönneistä, välillä on semmoisia, että alussa saat monta. Sitten on usein semmoisia, että et saa mitään alussa. Niin siinä se just tekee sen liikkumisen vaikeaksi, jos vihu pyörii koko pelin samalla alueella. Siinä on paljon sellaisia vaarallisia tekijöitä, joita ei kaikkia mitenkään pysty katsomaan, että Tämä voi olla paha jopa Suomelle. Suomelle tämmöinen mappi kyllä sopii, missä paljon pitää liikkua, mutta se, että tässä voi käydä kaikenlaista, mä sanon. Meillä on vaan 2 minuuttia enää jäljellä, niin ei mennä enää sitä telkkää. Katsotaan sitten jollain taululla. Minun mielestä Peräjärvellä on Mongolialla paras yllätysmahdollisuus. Ei mikään paras Mongolian kannalta ole tämäkään varmasti, mutta parempi se on kuin taival tai telkkä. Että viime vuonnahan telkkä oli ratkaisu pelissä Puolaa vastaan Mongolialla. Kyllähän Mongoliahan voitti sen pelin silloin, mutta hävisi telkän aika reilusti Puolalle. Ja sitten totta kai, jos Taivanlammesta pitäisi puhua, niin se on Suomelle erittäin vahva mappi. Tässä on mahdollisuus Mongolialle ehdottomasti. Riippuu siitä, miten hyvin Suomi on kotiläksyt tehnyt. Ja se, että mihin ne tasottelutulokset menee. Ja täällä on testit menossa vissiin. Niin, mitäs mun piti sanoa? Oho. Ei noin pitänyt tehdä. Otetaan toi. Game capture päälle. Niin. Mitä mun piti sanoa? Niin, että ei ole niin. Mongolialla on paras mahdollisuus. Perällä ja lähdetään katsoa miten käy. Tosiaan mä rupesin katsoa itse tuo chattia, että kun nää täällä testailee, että onko systeemit kunnossa? Hyvä se on varmistaa. Niin, no tasoittelemalla kärkituloksia saa enemmän tietysti pisteitä. Eihän se välttämättä tarpeen tietysti Suomella tänään ole siitä murehtia, varsinkaan jos yhden mapin tarvii, niin voi tietysti vähän rennomminkin ottaa. Mutta mitä veikkaatte, mihin voittotasottelu perällä on, jos sellainen tulee? Mä veikkaan, että se saattaa, jos varman päälle pelata, niin se on jotain 13 mateen luokkaa. Jotain semmoista se varmaan on. En niin vähän kyllä pelannut, että
Ei, en kyllä pysty silloin sanoa, että aika mielenkiintoinen mappi nähdä ne tulokset, mutta kyllä se, mä luulen, että se aika lähelle sitä 15 on. Joo, meinaa Raiviksen ääni muuten vähän kadota jonnekin. Joo. Joo, kyllä se sanotaan, että sinne 15 en tiedä, vetääkö joku enempää sitten taas, mutta että kyllä se siellä paikkeilla on, aika pahasta sanot pisteille. Kyllä se 15 aika kova määrä on. On. Minusta tiitko tasotella. Pisteille sitten taas, mennäänkö sinne 5-8 paikkeille. Nimenomaan. Kellohan on jo tasan muuta. Joo, no ei se mitään antaa. Hei, jos jotain teitä testailla, niin sinne testailevat. Ei se haittaa. Kello on 7:07, mutta ei mennä siihen telkkään enää, koska jos nyt yhtäkkiä hyppää pois, ala taittaa ton taipaleen, niin me jäähän jälkeen siinä, niin odotellaan nyt vaan tässä ja opetellaan mongolia vaikka chatista. En tiedä, mitä tuo tarkoittaa. Onko? Zucker U. Nyt ei jaksa kääntäjää avata. Anteeksi muuten, jos en chattia ole seurannut, ei mennä ehtiä. Flyfish Hero on nice, kiitos vaan tuosta followista. Pari viikkoa sitten yleisillä yksi pelaaja oli siinä siikajutussa. Joo, kyllä siitä se 4 kilo on siitä saatu parhailla vuoden ajalla. Kyllä sitä sen 6 kiloa pystyy kolkisessa yrittäjässä yksin saa pelata, mutta ei sitä syksyllä sellaisia määriä kyllä saa ikinä. Paras paikka on vielä vapaa. Joo, todennäköisesti. Todennäköisesti saattoi ollakin. Kaikkia merkkiä ei välttämättä muista laittaa tuossa aina. Sieltä ei nukkaan muuta olla. Kyllä se nyt skelefoonaili, kyllä sen pitäisi nyt lähteä käyntiin. Testattiin vaan yhteydet ja mapit, että pelittää. Joo, hosti. Se on Mongolia etäisyyden takia hyvä testata. Nehän kehuu mulle ruotsi hostia, että hyvin toimi siellä ainakin. Toimi se Suomenkin kanssa viimeksi, kun hostia vaan vaihdettiin. Silloin pelattiin meikäläisen hostilla. Mutta sitten mennään. Mongolialla on tiukka paikka, erittäin tiukka paikka tänään. 0 pistettäkin voi riittää jatkoon, mutta se on kiinni Ruotsista ja Liettusta sitten ihan täysin. Ja näistä pikkupisteistä. No niin, sitten mentiin, millaiset spahvenit on. Knightwood ja Tintti menee siihen lähtölammelle ja siihen jää mongolilta toinen siihen puro eteen, aika mielenkiintoista. Aku ei pelaa, ensimmäistä jäi sinne ihmettelemään. Supernova juoksee kirrelammelle aika lailla. Näyttää siltä, että menee yksin, mutta en oo ihan sata varma. Katohan menee niiltä kirrelammelle yksi. Meneehän niiltä Suomelta. Mielenkiintoista nähdä, miten se valaille toimii sitten. No, se jos hyviä puolia haetaan tästä, niin Mongolialla siinä ei ole pelaajia vielä. Ainakaan. Siis siikalammelle, mä katsoin, että joo. Joo, taisit sanoa kirrelampi vahingossa, mutta joo, siikalammelle menee se yksi. Eikä mongolia laittanut kirrelammelle yhtä, vaan näinkö mä oikein, että juokseeko sinne ketään niiltä? No, jos kaksi pelaajaa sinne laittaminen on iso virhe, niin se, että se jättää tyhjäksi, niin se on kyllä yhtä iso virhe. Oh. Ja joo, vielä isompikin. Joo, siinä on Padna ja Madekik on siinä vasemmalla. Sitten siinä yläpuolella Oyonbon Resupekka on siinä laituri alapuolella. Siinä syvällä, mistä mä puhuin, Boom Boom on sitten siinä, no, näin kahden pelän välissä. Pinturiaukka meni itse ylös tuonne matalaa ensimmäisenä. Ja ei tätä tuplahdu kumpikaan. Siinä on Lareman ja Södgereld, tai Södgereld, en tiedä miten se pitäisi lausua. Molemmat on siinä. Ja sitten siinä on Turu ja taas täällä on kyllä painetta melkoisesti. Siellä on peräti 3 mongolian pelaajaa tuossa. Kyllähän se voi olla, että ne liikkuu sitä nopeasti, mutta ei Suomi tuplannut tätä. Ei kumpi, no Turu aina tämän laskee tuplaamiseksi tai triplaamiseksi tietysti, mutta aikamoista etäisyyttä se on. Hauelle, joka menee yksi, ei mennytkään tuohon kivelle, vaan meni tuonne laituri eteen. Ensimmäiseksi Hauelle, joka on aina pelannut täällä, erittäin hyvä pelaaja tällä alueella. Siinä on mongolilla kyllä vahtimisen paikka minun mielestä. Ala oikealle, sinne menee Koutsi, Esme, Gantso ja Selenge, eli molemmat laittaa 2 tänne. Joo, kyllä se vähän eri variaatioita nyt nähtiin, sellaisia, mitä ei tuossa ehkä tuossa alkuarviossa ihan mennyt nyt nappiin, mutta niin kuin tuli sanottua, niin iso lampi on, siellä voi pelata hyvinkin eri variaatiolla noita alkujakaumia.
Ja voihan se olla, että Suomi ottaa tämän muutenkin ehkä pikkusen rennommin. Ei siinä ei ole mitään hätää kuitenkaan jatkopaikan suhteen, mutta... No, nyt siinä on kyllä sellainen tilanne, että Coach ja Esmi sai molemmat nuo hyvät spotit tuosta, kun Kantsokin jäi tuohon taakse. Nyt siinä Selenge zoomailee. Mahtuisi noin molempien väliin. Se on se järkevin ratkaisu. Vai eikö Kairaa? Todennäköisesti Kairaa ylemmäksi sitten. No niin, sinne se. Ei se, et sinä noin lähelle pääse vaikka kuin haluaisit. Joo, no. Se Kairas siihen ja... Siellä mongolias testailee viiveitä vissiin edelleenkin. Turulla ainakin Kairas kävi. Jaa, minkä Selenge lähti? Onko siellä jollakin kuitenkin yhteysongelmia sitten? No. No kyllä Kairas ainakin heti minun mielestä. Vielä kiitosta ainakin, jos on, koska Akulla nyt on ainakin hyvä hosti. Joo, kun mä kysyin Akulta netin nopeutta, niin se sanoi, että aika hyvä se on 200 megaa. Joo, ja se on vuosi hostannut. No, katsotaan mitä Paatna ja Marekkik tekee, kun tässä tällainen duelimeininki on päällä, niin katsotaan. Molemmat nosti kalan, Paatna nosti ensin, nyt nosti Madekkik. Nyt taitaa nostaa Paatnaan puolestaan, juu. Nyt nostaa Madekkik ihan melkein niin kuin samaa tahtia. Madekkik nosti vähän kauemmin, onkohan muuten tuo Paatnaa matalammassa kuin Madekkik? Ei se kyllä ole. Kyllä siellä ainakin osalla vaikuttaa toimivan ihan. Kyllä siellä kädet käy Selengillä, taitaa olla vähän ongelmia, se on vähän harmi, jos näin on. Oho, siellä kyllä Tassilla oli Kaira vähän niinku tuolla. Ei se Tassilla ainakaan nyt Kaira ollenkaan. Kattoako sitten paikkaa vai onko siellä kuitenkin sitten ongelmia? No, se selvii kohta varmaan, jos on. Nyt nostaa molemmat kalaa. Ei nyt mitään huikeinta tahtia on minusta kummallakaan. Resupekkakin istuu tuossa yhä, niin ilmeisesti siinä on kalaa. Pum Pum ja Oijonpold on molemmat. Onko peräti molemmilla sitten kalaa? Mielenkiintoista tuo, että tuo Oijonpold siirtyi tuohon lähemmäs heinikkoon, eikä niinkään siihen laiturin luo. Se on minusta hyvinkin mielenkiintoista. Vaihdetaan tuohon Resupekan kohdalle vaikka. Nähdään vähän paremmin tuonne pohjoiseen päin, tai yläosiin päin, niin sanotusti. Kyllä sillä kädet taisi käydä molemmilla, mutta... Oijonpoldia vaan mietin, että tuo heinikon toi edusta, se ei aina ole se paras mahdollinen ratkaisu tuossa, mutta onhan siinä kalaa tietysti joskus siinäkin. Kyllä siellä on muutamat nyt noit testailee, että mikä on yhteys. Mutta ainakin näillä, ketä on seurattu, niin niillä on kyllä kädet käynyt. Joo, kyllä niillä kädet on käynyt minunkin mielestä. Mä oon ihan samaa mieltä, että toivotaan, että se nyt toimisi. Täältä on pelaaja lähtenyt johonkin. Ei, onko se Selenge ollenkaan hostilla tällä hetkellä? Ai jaa, se jäi tonne, niin, mitä ihmettä? Miksi se joutui tänne takaisin muuten? Eikö se olisi pitänyt, jos se lähti pois, niin jos se tulee takaisin hostille, niin päätyy takaisin tänne alas? Se voi olla, että onko se vaihtanut niin sanotusti omaa nettiyhteyttä, niin IP kato, vaihtuu. Niin IP vaihtuu, niin et pääse takaisin alas. Joo, se on kyllä valitettava, jos noin on joutunut tekemään. Se on harmi. Se on todella harmi. Kyllä alhaalla on vaikea yksin kyllä pelata, mutta ei tässä kohtaa tietysti sinne juokseminenkin on vähän tietysti kyseenalaista jo. Vinturi on siirtynyt yhden askeleen tai parikin askelta ylemmäs siellä jotain. On kyllä Bumbumilla Oijonpoldilla ja omalla kummalla ainakin jotain on.
Umpuminen nosti aika kauan minun mielestä nyt, on siinä toki vettäkin. Mut kyllä resupekallakin täytyy olla kalaa, ei se tuossa turhaa istu. Aika jännä, että jos täällä molemmissa näissä syvän paikoissa syö nyt. Se on mielenkiintoista, koska tätä ei näe hirveän usein minusta. Et yleensä se on tämä, joo, ja tämä ja tämä. Tai siis niin kun, ei koskaan nämä molemmat syvän paikat. Se on yleensä näin. Tai siis hyvin monesti näin, mutta nyt on tällä tavalla. Laremman supernova, onko monta kirreä jo ylhäällä? Mennäänpäs katsomaan novaa. Taitaa olla yksi. Onko toinen just tulossa? Ei tullut. Yhden nosti. Gantso ja Esme ja Koutsi. Täällä on kyllä hyvä tilanne Suomen kannalta nyt samoin täällä. Kyllähän Nova tältä tuloksen saa, jos tänne ei mongolilta ketään tuu. Hauleukakin on yhä yksi tulla alhaalla. Mongolialla on ehkä vähän liian iso paine tällä alueella. Nämä ei kuitenkaan ihan niitä ykköspaikkoja ole mapista. Jahas, siellä on peräti kaksi mongolia. Kolme mongolian pelaajan lähtölammella. Ja valas on muuten yhä ensimmäisellä reijällä. On kyllä mielenkiintoista. Joku kairas jossakin. Taisi olla Södgereld tai Södgereld. Mennäänpäs katsoa Hauenleukaa vaikka, mitä täällä tapahtuu. Aika yksin saa istua. Kyllä mongoliakin antaa ehkä pikkusen liikaa tilaa, kuitenkin niitä 10 täällä tälläkin hetkellä on. Toki tuo netin katkeaminen tai nettiongelmat on vähän valitettavaa, mikäli näin on taas sille kuin tuolle selengelle käynyt. Mitäs järviä tänään oli luvassa? Tällä hetkellä on syksy, päivä, taivallampi, kaikki lait menossa. Sen jälkeen on Peräjärvi vain made kappale ja sen jälkeen on Telkänlampi, kevät, aamu, normaali. Kerkesinpäs ennen Fisu. Ei. Joo, kyllä siinä hauelle olla kalaa on, mutta täällä se on joskus sellaista se, mitä nyt tiedän, kun on aika paljon prosunkas tätä mappia jaanut, niin saattaa vetää 100 kappaletta ihan älyttömän pientä, tai sitten siellä on sitä isoa seassa. Jos siellä on sitä isoa seassa, niin se on mappi voitto hyvin lähellä. Vähän vastaavia kuin muutkin tuollaiset isot hyvät paikat tosi ison lammella. Joo, ja totta kai joskus korostuu särkien määrä sitten kanssa tällä alhaalla. Joo. Ja ne on hyvän kokoisia kyllä. Ainakin useimmiten. Tai no en tiedä alalahella. Ylälahella ne on isoja, mutta alalahella voi olla sitä pienempää ehkä enemmän. En ole varma, mutta kuitenkin. No pinturin paikka on ainakin sulle tuttu. No se on mulle tuttu. Mullekin tältä kauelta. Mä olen yläoikein pelaaja ollut itse, vaikka kuinka kauan. En ole ihan tosta en yleensä aloita, mutta sekin on hyvä paikka totta kai. Esimerkiksi toi jo lopettanut pelaaja Ekste tykkäs aina pelata tuosta kanssa. Muistan kyllä. Kun miestä vastaan pelasin aika montakin kertaa itse asiassa tätä mappia, niin hyviä vääntöjä oli, ja kyllä sieltä, jos sitä matalasta sitä kalaa löytyi, niin kyllä sieltä molemmille sitten riitti. Ojonpolti vaihtaa avantoa. Kyllä siinä annetaan vähän väliä nyt muutamalle pelaajalle, ja Laremanille kanssa. No on siellä taas testataan viivettä. Kyllä sillä välillä, kyllähän ne viime vuonnakin tätä samaa teki, noitte silloinkin kun pelattiin tuolla. Tuolla minun hostilla kyllä ne tuota silloinkin teki. Ja olihan tuossa testimappi äsken. Kuinkahan pitkään ne on pelannut sitä testimappia? Varmaan jonkun 15 minuuttia, 10 minuuttia. Pinturi joutui vaihtamaan. Katohan vaan joo, ei mennyt vielä tuohon boom-boomin luo, vaan päätti kairata tähän. No joo, se on aika lähellä sitä, mistä mä itse olen yleensä aloittanut. Aika lähellä. Joskus hyvin särkeä on. En tiedä, onko kuin vörttikaira, tai siis kuinka käymisen arvoinen just tuo kohta on. Ei välttämättä se paras vaihtoehto, mutta se on vähän, sanotaan näin, että huono merkki, jos täältä joutuu lähteä, se on aina huono juttu yleensä. Koska jos syönti on näillä peruspaikoilla täällä ja tuolla keskellä, niin silloin oikein pelailla on hyvin vaikeaa. Tulee olemaan koko loppupeli. Siellä aika tiiviisti mongolia kyllä pelaa edelleenkin. Siellä on edelleenkin 3 pelaajaa tuolla NS-keskellä vähän alempana. Et kerennyt näet viestit vaan viveillä. Älä selitä, kyllä minä ei. Minä olen lännen noppe. Sanotaan, että ei ole mikään ihan korkeasykkeinen peli. Ei ole kyllä. Mä niin kuin odotin enemmän.
kun miettii, millaista Mongolia vasta oli viime vuonna pelata itselle, niin tota, ne pelasi minusta paljon kovempaa, siis niin kuin tarkoitan, tietyllä tavalla vähän aggressiivisemmin. Että en tiedä, ei ole ihan sellaista samanlaista ainakaan tässä mopissa, että vähän liikaa on minusta väliä kyllä Mongolia jättänyt tänne, mutta aika punaessa on kyllä tiukat paikat, siellä on Tintti itse joutunut siirtyä tuohon Nightshoodin viereen, että onko siinä nyt käynyt silleen, että se parempi syöti onkin siinä vähän ylempänä tällä kertaa, ja jos näin on, niin siinä saa Tintti olla aika huolellinen ja maltillinen, jos meinaa tilanteen hoitaa, että Selenkinkin siitä jotain nosti, että tuo lähtölampi, se vaikuttaa vähän tukalalta, mutta eihän näistä aina tiedä, ja valos on muuten yhä tuolla ensimmäisellä reijällä, että onko tosiaan näin, että siikalampi toimii tällä kertaa syksyn. Sodkerelt siirtyy nyt siihen, tota, on mielenkiintoinen ratkaisu laiturista, aika paljonkin itse asiassa tuonne vasemmalle päin. En tuon paikan saloista tiedä niin paljon, mutta katsotaan. Käväpäs alhaalla ihmettelemässä, mitä Esmia Gantsu touhuaa. Siinä on sellaista duelimeininkiä, veriähän siellä ei ole. Koutsi istuu siinä laituri eessä, ja jos Esmestä pitäisi jotakin sanoa tähän mappiin, niin jotka Esmen tietää tästä mapista, niin on ehdottomasti yksi parhaimmista alalamen pelaajista, mitä minä tiedän. Sen verran huikeita tuloksia on pystynyt vetämään ruuhkassakin, että 8 kiloa olen nähnyt ihan itse pelissä, kun ollaan pelattu tätä. Niin Esmellä on kova tatsi tähän mappiin, mutta onko tänään, se jää nähtäväksi. Gantsu oli tosiaan viime vuonna Mongolian joukkueessa, pelasi hyvät kisat viime vuonna, erittäin hyvät. Et kyllä siinä ihan osaavaa pelaajaa vastaan Esme pelaa. Kyllä siinä Gantsulla aika nopeasti tulee toinen, joo nyt tulee Esme, kyllä siinä molemmat vetää koko ajan, että hyvin tuntuu kalasyövä alhaalla. Siinä on vielä tilaa liikkuakin, jos ei kalasyöti lakkaa, niin siinä on itse tilaa liikkuakin vielä jonkun verran, että tämä vaikuttaa hyvältä. Niin, just siinä tuli hyvä pointti. Jos Esme joutuu liikkumaan, niin jotain vahasti pielissä kyllä. Se on just näin. Sellainen pelaaja Esme on täällä. Se on ihan totta toi. Katellaan hetki, tuntuu olevan kalaa hyvin kyllä alla molemmilla. Kyllä siinä koutsikin nostaa, mutta tosiaan se on mielenkiintoista nähdä, että onko koutsilla enemmän sitä kappalesyöntiä vai onko sitten parempaa silläkin seassa, kun joskus se tuppaa menevän vähän niin, että laiturin edes on pienempää tuossa taaempana isompaa, mutta ei aina, ei se aina silleenkään mene. Kyllä siinä kantsoja esimerkiksi molemmat nostaa. Aika tiuhaan tahtiin käy kyllä molemmilla käden. Nyt ei kantso, no niin nostaa kantsokin. Tosi niin kuin samaan tahtiin käy kädet kyllä, että tää on jännä nähdä, miten tässä käy. Joo, kyllä se haukihan täällä pyörii laituri eessä ja etenkin tässä taaempana, niin nyt kävi koutsille vähän pitempään, olisiko ollut joku vähän parempi assu. Kyllähän Esme, ja mä veikkaan, että Esme se hauet tosta imee kuitenkin, semmonen fiilis, mulla on vähän Esmen tunti, että se ne hauet saa vaikka silmät kiinni. Mutta katsotaan, silmät auki tai kiinni, ne hauet pitäisi sieltä kuitenkin saada, ja nyt tässä nyt ei ole oikeastaan hirveästi analysoitavaa. Novalla on nyt, taitaa olla 3 tai 4, en ole varma, 3 tai 4 on, ja siihen sintit päälle, niin se on pistetulos, on jo Novalla taskussa. Mappivoitto on täältä kirjelammilta vähän vaikeampi sitten saa, mutta se on tietysti mahdollista. Se vaatii sitten jo sen 6-7 kirreen siihen. Ja hyvät kappaleet sieltä, päälle. Sieltä toisaalta kyllä hyvin saa sitä ahventa ja särkeäkin, että jos niitä vaan vetää. Nyt on hauvelle, joka siirtynyt siihen kiveelle varmaan. Joo, ei itse hauvelle olekaan osten jaksanut syyä. Asia no, turuja. Silloin paikkoi kokeilla. Joo, silloin kaikki aika maailmassa. Täällä on aika tiivis tunnelma yhä. Vähän lähemmäs Laremania mentiin, mutta tuossa Laremanin yläpuolellakin olisi hyvä. Ollut varmaan jossain vaiheessa käyvän, mutta ei ole käyty. Sitten siellä on Boom Boom muuten yhä aloitusreijällä. Ja Ojonboldi on nyt siirtynyt siihen Resupekan viereen. Kävi tuossa kulmassa ja hyvä käynti, sitten mennyt takaisin. Tai siis ensimmäistä kertaa vasta Resupekan viereen. Tässäkin on tullut kyllä iso errori minusta, jos Resupekalla on kalaa hyvin tossa. Et kyllä tää näyttää Mongolian kannalta aika tukalalta tää mappi jo tässä kohtaa, mutta aina ei tiedä. Aina ei voi varmaksi sanoa, mutta kyllä Suomi on saanut tilaa hyvillä paikoilla.
jo aika paljon. Toki, jos täällä on ollut huonompi synti, niin ei välttämättä ole isompaa vaaraa. Mutta kyllä se Howell, joka ehtii 18 minuutissa aika paljon tehdä. Tämä on hyvä. Ei saanut pinturi yläkertaa toimimaan. Joo, ei saanut. Ei saanut, joutui siirtyä tohon. Ja onko sitten tuosta löytänyt? Voit sä katsoa, mitä se tapahtuu. No, se on just tämä sama aina. Mennään olla juontaja itse jäljessä näihin tilanteisiin. Lähtee pois kokonaan, ei edes kairaa lähemmäs pum pummia. Nyt kokeilee sen laiturin. Ilmeisesti juu, kyllä. Tästähän me nähdään sopii, että se on 4 pelaajaa, niin tää olisi se vähän parempi. Ojonboardilla siinä kävi kädet, taas käy resupekallakin ja pum pummilla käy kans. Kyllä sillä kalaa on. Joo, nyt pinturillakin käy kädet. Kyllä mä ihmettelen, mä sanon ihan suoraan, että jos pinturi tässä istuu enemmän kuin 5 minuuttia, mä oon yllättynyt. Ei varmaan istu yli 5 minuuttia tossa. Ja mun pointti on siis siinä, että ei tässä niin paljon voi olla sitä kalaa, että se syö. Siinä on 4 pelaajaa, tavallaan tässä 3, jos et nää jokainen paikka nyt antaisi hirveän hyvin kalaa. Se, mä en mitenkään jaksa uskoa siihen, että pinturi istuu kovin kauan tossa. Mutta tässä kohtaa peliä, niin ei ole hirveästi pinturilla kyllä vaihtoehtojakaan. Jotakin on tehtävä vaan, jos yläkerta on ollut huono. Mutta mä veikkaan, että 6 minuutin kohdalla ei ole tässä ennen. Ei ole. Katsotaan Spatnaat ja Madekikkiä. Siellä molemmat istuu yhä samalla reillä, eli tyypillisesti voin itse yläkerran pelaajana sanoa, että jos tämä ylälaukka on ollut huono, niin tämä on lähes poikkeuksetta sitten aivan mahtava paikka. Silloin siinä on enemmän jopa sitä kalaa kuin yleensä. Semmoisia pelejä on ollut aika monta. Mikäli se tilanne on nyt sama, niin kyllä siinä molemmille voi olla tulossa tulokset. Tai no ei, joo, välttämättä no, hirveän hyviä tulee tuloksia, mutta pistetulokset ainakin. Mm. Palas oli vähän vaihtaa paikkaa Siikalammella. Ahaa, voidaan mennä katsoa sitä ihan kohta. Toki tässäkin, jos Madekik tai Partner on jompikumpi onnistunut duelista vetämään. Oho! Katohan vaan. Mitäs tämä on? Madekkikin joutui siirtymään. Mä just sanoin sitä, että kumpi tästä on duolista vetänyt enemmän kalaa. Siinäkin ratkaistaan paljon, mitkä ne erot sitten on. Että Partner jäi siihen vielä toistaiseksi ainakin. Istuman Partnerlla on muuten pieni kaira. Toivottavasti ei ota mikään hirveän iso hauki sieltä. Saattaa muuten parkasu päästä. Parkasusta tuli muuten mieleen. Mulla on tässä mapissa Prokoonissa, olisiko pari vuotta sitten, olin tuolla tuolla Turun paikkeilla, pikkusen alaspäin siitä sen laiturin kohdalla, niin oli sellainen 2 kilon hauki kolmosvavassa kiinni, ja no sehän tietää kaikki, mitä siinä käy. Pääsi irti pinnassa. Ei onneksi peliä ratkaissut, mutta kyllä harmitti. Niitä ei kuitenkaan ihan joka pelissä tule. Mutta sellainen ei pikkuavannusta enää mahu kyllä, että no Madekik ei kauaa siinä ihmetely, menee takaisin siihen. Ei uskalla jättää. Partnerlla kävi kädet kyllä koko ajan. Kyllä sillä äsken ainakin kävi, että no nyt alkaa itse muuten hämärtyminen sitten tulla pikkuhiljaa, jos varmaan ehkä huomasitte, pikkusen alkaa sellaista tummaa tota kontrastia näkymään tai erottumaan. No, mennäänpäs katsoa vaikka Sodergeltia ja Laremania. Tähän ei ole tässä keskellä käyty kertaakaan, koska tämä on aika helppo, tai siis helppo paikka sille ollut katsoa koko ajan. Se on 4 5 reikä vissiin Sodergeltillä menossa. Onpas vaikea. Mulla on hirveän vaikea nimi sanoa tuokin. Pahoittelut jälleen kerran. En ole mongolian kielen asiantuntija, enkä sellaiseksi varmaan tulekaan. Ei ole ihan aikaa opiskella sitä kieltä. Jaha, nyt mennään keskelle. Aha. Siinä vähän zoomaillaan ja mennään niin keskelle kuin voi mennä. Joskus ihan hyväkin juttu jo, joskus voi auttaa jo, en yhtään. Siinä voi olla, mutta siinä on sanotaan, että 3 palkkia vettä, että kyllä siellä hyvän kokoista särkeä voi olla kyllä. Joo, kyllä se voi joskus oikeasti auttaa. Se on aika pieni siirtymä tuohon keskelle, mutta siitä on joskus apua kyllä. Turukin on ollut hirveän pitkään tossa, että ja Tassikaan ei ole hirveä. Se just mietityttää, että nämä 3 tässä, nämä 3 mongolian pelaajaa tässä, niin on aika vähän liikkunut. Mä oon koko ajan yrittänyt miettiä, että kuinka paljon sitä kalaa sitten on. Että
vai onko siinä sitten vähän ehkä liian passiivisesti pelattu? No, pian se nähdään. Ei pysty sanomaan, mutta jos pitäisi tässä vaiheessa sanoa, niin Resupekalla on hyvin kalaa ainakin. Sillä on. Madekkikin on varmasti kans, mutta kuinka paljon, onko Paadnaan sitten minkälainen ero? Vai jännä nää. Paadnaa sinä istuut juuri edelleenkin. Ja samoin Boom Boom on yhä ollut sama. Aika paljon, kyllä nääkin paljon on samalla avannolla istunut, että saa nähdä. Jaha, täällä on hei tapahtunut jotain. Mitäs täällä on tapahtunut? No siellä Esme istuu samalla reijällä. Kantso on tehnyt toisen reijän pikkusen ylemmäs. Kädet käy coachilla ja Esmellä molemmilla samaan aikaan. Coachilla kävi aika pitkään nyt minusta. Kantso meni jo aloitusreijälle. Joo. Kyllä täällä saattaa jopa kaikilla olla pistetulos tulossa. Kun on kolme vaan nyt, niin saattaa kaikilla olla. Jaha, nyt on Esmellä vähän viivettä. Toki hämärtyminenkin vaikuttaa, voi vaikuttaa negatiivisesti tähän loppuun, se on hyvä muistaa. No, nyt käy Kantsolla sekä Esmellä molemmilla, kyllä sillä kala syö vielä ja coachilla samoin. 3 minuuttia aikaa, että tuossa ei enää vaihtamalla välttämättä parane. Joo, ei siinä varmaan kannata alkaa hosumaan yhtään sen kummempia. Esme ei ainakaan hosu. No ei, Esme ei ainakaan hosu. Lapin koiralle vaan, terve, samoin tervetuloa. Mukaan. Voi olla, joo. Joo, kyllä se hyvältä vaikuttaa ala oikein molempiin, tai no ainakin Suomen siellä olisi tietysti hyvä, kun se olisi se toinen mongolian pelaaja pystynyt jäämään tonne, mutta se on ikävää, jos joutuu netin takia tekee toisin. Mm. Kyllä täällä Nova on saanut 3 kirjaa, se on joutunut siirtymään, ei se nyt täälläkään mitään ilotulitusta silleen kirjeen osalta on. 4 varmaan. On siinä 4 varmaan, joo. No. Ja jos Novalla sitä ahventaa on tosi hyvin, niin kyllähän Novalla se 4 kiloa on. No riippuu tietysti, onko ne niitä 0,5 kilon kaloja vai lähellä kiloa. Kun jos ajatellaan sitä, niin voi ajatella sitä tälleen, että jos ajatellaan 600 grammaa kirjolohen keskipaino, joka on aika vähän, se on todennäköisesti enemmän, niistä tulee jo 2,4 kiloa, jos niitä on 4. Niin kuin minimiarvio. Joo, niin, joo, kyllä siihen sitten taas ahvenilla ja särillä sen 2 kiloa saa. Niin, 1,5 pari kiloa, se on 4,5 kiloa äkkiä yksin. Että kyllä Novalla on hyvin asiat, luulisin. Tassi on siirtynyt mielenkiintoiseen paikkaan ja Valas on yhä samalla reijällä. Eikö se ollutkaan? Ei se ollutkaan vaihto. Onko tosiaan näin nyt sitten, että Siikalampi on tällä kertaa hyvä? Ei se tuossa turhaankaan kyllä istu. Ei. Elikkä se kannatti tällä kertaa. No toki sitä ei ole vaikea tietysti sanoa sitä, että kuinka paljon tuolla päivällä on merkitystä, että voisiko auttaa jopa Siian kanssa. En osaa varmaksi sanoa, mutta nyt on ilmeisesti ollut hyvä ratkaisu. Voi olla Valalla aika hyväkin tulos jopa siinä kohtaa. No ja sitten tietysti se ahven ja särki tossakin kohtaa, että paljon niistä saa täyttyä. Niin ja nyt alkaa hämärtyä, niin yritetäänkö siinä sitä madetta vielä, jos ei muu kalas. Valallahan olisi tilaisuus kokeilla madetta tuohon loppuun, mutta en usko, että lähtee siihen leikkiin. Se on kuitenkin aika syksy vielä, niin ei ehkä. Syksypäivä, niin ehkä. Ehkä ei, mutta on se vaihtoehto varmaan. Kokeilla sattuman madet. Tosiaan tässä Siikalammessa on mateita. Vähän sen samoin tuolla isolla lammella on. Ja täällä. Tai no en tiedä tästä, mutta ainakin Siikalammella ja isolla lammella on. Täällä on tiivis tunnelma. Siellä ollaan kuin sillit suolassa. Siellä on 3 mongolian pelaajaa ja tintti. Että sielläkään olla veriä. Että tota niin, testaan itsekin huvikseen ton viiveen. No ei sit mulla mitään viivettä varmasti ole. Kokeilinpa kuitenkin itsekin kautta merkillä. Eikä Mongolia alussa keskeytystä ole pyytänyt. Niin. Selengellä on ilmeisesti ollut. Siellä ei ole muuta kuin muutamalla pelaajalla. Se ei sit taas tätä hostista ole kiinni, jos niillä on huonot yhteydet. Mongolialta Boom Boom, Oyonbolt, Paadna on ollut samalla reillä. Kantso on tehnyt alaoikeille 1 reijän. Tai 2 reikää. Et luulisin, että niillä 4 voi olla jotain, mutta sitten Turusta en tiedä. Tassista en usko, että hirveästi on
Ja täällähän edusta, miten tässä on käynyt. Siellä on Tintti joutunut aikamoiseen mankeliin. Jos siinä kolme pelaajaa pyörii, niin se on kyllä, sieltä ei kyllä välttämättä pisteelle nousta kovin helposti. Joten jännä nähdä, miltä näyttää. Ala oikea kirrelampi ja sitten isolta lammelta Resupekka on varmasti hyvillä. Että kyllä se Suomen hyväksi vaikuttaa menevän minun mielestä, mutta ei välttämättä ihan niin reilusti kuin voisi luulla. Mutta no, sitä ei aina tiedä. Niin Lareman tietysti on yhä tuossa. Että kyllä siinä Suomella hyvin on asia. Ja kyllä Laremanilla on hyvin kalaa tuossa. Toi Söderbergerger, niin se on tehnyt toi on tuommoinen kuvio, minkä mä oon nähnyt Tähtitaivaalla. Mä en muista sen nimeä. Joku jättiläisen vyössä taisi olla tai... On kyllä liikkunut paljon tuohon. No tämä näyttää, tämä näyttää ihan Otavalta tässä. Tässä tuohon on yksi reikä, niin saa Otavalta. Joo, taisi olla sekin. Söderbergeri. No se kyllä he kuulostaa helpommalta sanoa. Kuulostaa ihan joltain norjalaiselta kyllä. Söder, näkyy niin huonosti, että on niin pimeä tämä. Sodgereltä. Sodgereltä, joo. No melkein oikein. Siellä Tassi laittoi, että on pahoja yhteysongelmia, mutta en tiedä, pystyykö niihin millään hostinvaiholla vaikuttamaan. Niin, no, jos Tassi on varmaan siellä, en tiedä, onko siellä kuin monella muulla sitten ollut, että Selengen ja Tassilla vaikutti olevan. Joo, kyllä se näyttikin siltä, että Tassilla niitä on. Ja hosteja ei hirveästi ole mitään vaihtaa, että Suomeltahan löytyy kyllä kaksi muuta hostia, mutta niistä toinen on se, jolla ei viimeksi toiminut oikein kellään se homma, ja sitten Esmistä en tiedä. Esmillä on toiminut hyvin kyllä kauden aikana hosti. Että... Mutta se, että mä mietin vaan, että kun Ruotsi hosti ja Mongolia kehu, niin ei se nyt, ei se nyt voi sen huonompi Suomessakaan olla maantieteellisesti. Ei. Se on, etäisyydet on ongelmallisia edelleenkin nykyaikana, että se on harmi, että jos näin on. Jos Mongolialla ei tosiaan ole tuoda siihen sitä yhtä pelaajaa tilalle, niin se on vähän harmi. Ja toisaalta niilläkään ei ole sitä omaa hostia. Katsotaan. Niin tosiaan, kun niille ei tänään ole hostia edes tarjota. Joo, kyllä se Suomelle menee, ei siinä epäselvää on, mutta joo, Nova itse voitti. Valas kuudessa, siellä on Turulla aika hyvin oli kalaa, en olisi uskonut noin paljon. 4,6 kiloa on nättiä ahventa kyllä. Boom, boomilla selengillä oli sillä 3,6 kiloa, vaikka se tuli myöhässä takaisin. Oho. Paljon siellä Valalla oli siikoja? 17. On ollut hyvin. Ihan hyvin kyllä. Joo, kyllä. 4 kiloa, ihan hyvä tulos. Ei mikään kova tasoisin kyllä ole. 3,2 kiloa kalat. 5 kirjolohta. Ja sitten on 2 kiloista muuta kalaa. Aika pientähän tuo on, mutta joo, kyllä se oli arvattavissa, että kyllä se siitä hyvin pärjää. Kyllä sillä mongolilla hyvin pistissijoja on, mutta eihän se mitenkään riitä. Espeillä 5,6. Ei tuolla pelijaolla kyllä oli aika selvää heti aikaisessa vaiheessa, että Suomelle toi menee. Mutta ihan niinku yllättävän hyviä yksittäisiä tuloksia, niin kyllä sai vedettyä tuolla. Kantsolla 3,1, hävisi Esmeille aika paljon, 2,6 kiloa hävisi perätti. Kattokaa näitä Esmen kaloja, pelkkää ahventa. Hyvä luoja. Kyllä se sen osaa. Siinä on tasureillakin veetty kyllä. Kaloista päätellen taas aika paljon. No, se oli tiukka setti ja nyt sitten jännä nähdä, että pyydetäänkö hostin vaihtoa. Onko sillä niin paljon ongelmia ollut vai mitä tapahtuu. Selengelläkin kuitenkin tulos oli, että se taisi viime vuonnakin se sama olla, mitä mä pingeä kattelin. Kyllä sillä silloinkin yhdellä niitä ongelmia oli. En muista kenellä. Siitä ei tässä joukkuessakaan nyt olla. Se on harmi, jos ei pysty korvaamaan, mutta se ei sille oikein voi mitään, vaan valitettavasti. Mites hei, se Madekkik ja Paatnaa jäi katsomatta kokonaan?
Katsotaanpas se, mä katson tätä lokeista ihan. Madekki killa 3 kiloa ja Paatnala 3.1. Itse Madekki kävi sen duelin, mutta tota niin, ei ollut kalaa. Ei siinä ollut kalaa kuitenkaan tarpeeksi. 3.2 kiloa pistettä ja se on tosi yksi päivä taas heikentää tuota tasoa vähän. Joo, pisteet 22.59. Joo, on se selkeä. Aika hyvä suoritus Suomelta, mutta kyllähän toi maalien jakauma on se, mikä ton heitti härän pyllyä tuossa sen verran, että joo. Tuli niin sanotusti takkiin, mutta olisi voinut mennä kyllä huonomminkin, että jos ajatellaan näitä pikkupisteitä, niin ihan ok. Hei, onko se tuo Itäranta jo täällä takaisin vai? Joo. Sulla on chatissa kysymys, sä saat vastata siihen ja itse. Onko Tony East Beach hyvä pilkki? En mä tiedä. Kyllä sitä joskus on tullut pelattua, mutta vaikea sanoa. Joo, vaikea oli... niin. Aika vaatimattomasti. Se oli jäätävä arvio kyllä se. En olisi odottanutkaan mitään muuta. Nöyrästi vaan eteenpäin. Kiitti studio, täytyy jatkaa matkaa. Ei mitään kiitoksia liittymisestä. Steelerendo, mites meni jakaa mappi Suomelle? Mitä se oli? 52-59. Joo. Hienostihan se meni, mutta kyllä Mongolian jakaumassa oli puutteita jonkun verran. Totta kai tuo netti-ongelma jollakin aiheutti varmasti lisää niitä, mutta kuitenkin. Olisi voinut mennä huonomminkin, mutta Mongolia ehdottomasti haluaa paremmat pikkupisteet seuraavista. Siis sen varalta, jos... Ja totta kai mappivoittokin kelpaisi, mutta just sen varalta, jos tuo Ruotsi sattuu liittua vaikka voittamaan. Että mahdollisuudet Mongolialla elää, Suomi on varmistanut lohkovoiton tuolla mapilla, että Suomi voi ottaa aika iisti tämän lopun, mutta se, että kuinka iisisti Suomi sitten ottaa, niin sehän nähdään, että mennäänkö siellä ihan takki auki vai pelataanko ihan kunnolla loppuun asti. Olikos nyt se Peräjärvi? Joo, nyt lähdetään Peräjärvelle. Käytiin tuossa alussa noita pointteja läpi ennen näitä uudestaan käy, siinä on aika montakin asiaa. Joten telkkää voidaan katsoa seuraavalla erätaululla pikkusen. Että joo, kyllä ne kohta laittaa sinne, että kyllä tällä hostilla jatketaan. Joo. Sano vaan Raivis, jos oli jotain. Niin, mielenkiintoista nähdä, että monta se Mongolia laittaa sinne alas, kun se on tuossa mademuodossahan se on aika lailla yhenä ja taktiikka, mutta sitten se vähän KL:ssä antaa vähän harhaan johtavan käsityksen, että kun siellä on kalaa kuin Intian maaperällä ihmisiä, niin mä luulen, että sinne voi mennä jopa 3 tässä. Joo, niin kyllä, joo. No nyt se nähdään. Mä itse veikkasin 2 pelaajaa kaksi, Suomelta. Lareman ja Resu-Pekka ja sitten menee Tass ja Naitsuun. Ui, tää on tiukka paikka, jos sinne 2 menee molemmilta. Larella ja Resu-Pekalla aku yksin tohon. No tää nyt ei sinänsä merkkaa, jos siinä muutama iso, niin ei sinänsä ole haittaa, mutta aika Mongolta pieni errori ehkä tämä. Ja siinä 2 pelaajaa. No näitten liike on ratkaiseva, mikä se on. Partner ja coach menee molemmat tuonne vasemmalle ja tänne tulee... Ui, ne tuplaa ton saaren alaosan. Supernova yksin tonne, tintti tuon. Ja joo, tääkin on paha, jos tässä paljon on kalaa. Tuo tuplaus justiinsa, se ei oo huono ratkaisu, se kääntäs täällä sitten. Siellä on Valas Shodgerelt, ne on kummatkin siinä tuolla leveimmällä portaalla, jos sitä portaaksi voisi kutsua. Ja sitten siinä Pinturihaukka ja Boom Boom on siinä. Itse asiassa Pinturihaukka aloittaa just siitä, mistä mä itse oon aina aloittanut tämän. Mä tismalleen samasta kohdasta. Vaikka en ole koskaan MV:tä vastaan koko mappia pelannut, niin kyllä siellä paikat on otettu haltuun ja sieltä nouski ensimmäinen kala, sinne mennyt kovin kauaa. Ojonbold on ylhäällä. Yksin, tämäkään ei ole aloituspaikkana huonoin, mutta no jännä nähdä, täällä on nyt 2-3, tämäkin on, sanotaan näin, että Mongolilla on jakauma tässä paremmin kohillaan kyllä nyt. Just mä olisin sanonut, että jakauma on paljon tasaisempi tähän mappiin. Joo, kyllä tässä Mongolilla on chanssi, mutta katsotaan miten käy. Pinturilla ainakin ekakala nousi heti, mutta se ei tarkoita välttämättä mitään.
Mennään katsoa Valasta ja Södgereltiä. Aha, nyt mentiinkin Akun luokse vahingossa. No, pysytään tässä hetki. Nyt nostaa kauan. Nyt nostaa muuten kauan. Onko siinä se iso nyt sitten heti? Nosti kauan tuote. Todella kauan. Saattaa olla se kakkosen kala justiinsa, mikä tässä usein on. Vai onko sitten kahden palkin V:ssä? En ole varma. Se ei tässä tuo syvyyskartta ole aina niin tarkka. Katsotaan hetki, nostaako saman tien lisää. Sitten mennään katsoa sitä Valasta ja sitä Södke... Itse se on vaikea sanoa. Ei sitä pitäisi öllä sanoa. Södgereltä. Kuulostaa ihan ruotsalaiselta tai norjalaista nimeltä. Öl. Veriä ei näy, en ainakaan minä näe. Ainakaan täältä asti, mutta sillä ei oikeastaan ole väliä. Tämä on kappalekisa. On ihan yksi sama. Ja tosiaan kukaan ei laittanut pelaajia näihin monttuihin, eli siellä on hyvät haut sitten tarjolla. Kelle ne sitten tuleekaan. Siellä on nyt Zelengi ja Hauvelle, joka on molemmat. Hauvelle, joka itse aloittaa tuolta. Joo, eli tässä haetaan siis suoraan yläkertataktiikkaa. Jännä nähdä, kuinka se toimittaa tänään. Ei mennä sinne, vaan mennään siihen Valalo. Siinä on Valalla ainakin yhdet veret, mutta se ei välttämättä vielä tarkoita mitään. Valas on niin jännä, että oikeastaan tuo... Södgereltä on niin kuin siinä keskellä sitä porrasta tuossa noin aika lailla. Valas on pikkusen sitä ylöspäin. Joo, oma aloituspaikka on jonkin verran alaspäin kyllä tuonne niin kuin... tasaisemmalle. Joo, kyllähän tästä alaspäin voi liikkua paljonkin. Siellä on useampikin kohta täällä. Sinnehän Valas varmaan lähtee tästä, mä luulen. Ja sitten totta kai ei passaa tätä unohtaa muuten ollenkaan sitten tätä rantaa tässä. Sieltä ei aloittanut kukaan, mikä on minusta iso yllätys. Sieltä kyllä olisi voinut aloittaa. Sieltä saa täyttöön ja sanotaan, että jopa noissa kivillä, mitä siinä on sit keskellä, näkyy ne tummemmat, niin niissäkin saattaa olla muutamia. Nämä vai? Joo, just ne. Joo. Jaha, Boom-Boomi zoomailee. Kairas heti. Ei sillä ainakaan mitään viivettä ole. Se on ilmeisesti muutamalla pelaajalla se ongelma. Tai ainakin yhdellä. Mongolian pelaajalla ei ole vielä veriä, mutta se ei tosiaan tarkoita mitään välttämättä. Sillä ei ole välttämättä mitään merkitystä. En ole nähnyt... Voi olla sellaiset, että sieltä tulee se yksi verikala ja sitten ei tule mitään muuta. Kyllä. En ole nähnyt Södgereltä nostava yhtään kalaa. Entäs nyt? Molemmat nousee samaan aikaan. No niin, minkäs sitten lähdetään? Sotskeli lähtee ylös, kairaa siihen Valan aloitusreijän viereen ilmeisesti. Ja Valas puolestaan sitten kairaa siihen kärkeen. Ilmeisesti kyllä. Juu, siihen kärkeen. Se on, siihen minäkin seuraavaksi menisin, jos pitäisi liikkua. No, nyt katsotaan. Pinturi itse asiassa menee. Meneekö pinturi nyt siihen syvemmälle? Ei, kun se menee tuohon, joo. No, se on oikeastaan... Itselläkin tää on monesti toinen reikä. No sanotaan, että näillä alueilla niin yleensä ne parhaimmat paikat tai niin sanotut niin kiertää kyllä monella pelaajalla. Että suht identtisiä juoksukisoja yleensä on. Kyllä. Ei nostanut kalaa. Ei varmasti nostanut. Ei ole Södgereltilläkään ainakaan verikalaa siitä. Boom-boomillakaan ei ole vielä ainakaan mitään. No, nyt noustaan. En ole nähnyt hirveästi nostavan kalaa kyllä mongolialaisten, mutta mennään tonne. Mites Oyonbold? Sieltä on veret nostettu. Aika mielenkiintoinen paikka muuten on. No on tuosta ennenkin tullut kyllä, ei sille ole uusi. Siitä on saatu yhdet. Tuleeko toiset? Ei tule. Liikkuu aika nopeasti, menee takaisin. Ahaa, sitten mennään, okei, joo, mennään vielä vähän ylemmäs. Hyvin mielenkiintoista. Tämä on hyvin mielenkiintoinen lähestymistapa. Nyt on pinturihaukan vuoro liikkua.
Mennään takas aloitusrajalle kattoon viive. Ihan fiksu liike. Pumpumille ei veriä tuosta, joten eipäs mentykään, kun mennään yli. Sitten kairataan siinä seuraavalle portaalle, tai piikkiin, tuohon haaleen piikkiin. Joo, siihen mäkin sen reijän tyypillisesti teen, tai tekisin. Joo, kyllä siinä hyvin haetaan, mutta vaikuttaa oikea laita sellaiselta, että on viivettä ja paljon. Eli joo. Se antaa Mongolialle mahdollisuuden iskeä tässä nyt, jos näin on. Eks Mongolian pelaaja on siirtynyt tuohon? Aku on käynyt aika rauhassa nämä. Mites täällä muuten? Hei, mennään katsoa. Veri ei ainakaan resupekalla näy sinun Lareman ja Nightshood siinä sinisellä kivellä. Nightshoodilla on yhdet vereet keskeltä. Nightshood vähän liikkuu, tekee uereen siihen yläpuolelle. Sitten on varmaan Tassin veret nuo, luulisin. Ei siinä ole suomalaisia ollutkaan. Mennäänpäs katsoa vasemmalle, mitä täällä tapahtuu. Täällä on meidän supertähti Coach ja Padna molemmat. Padnalla hyvä dueli, äsken Madekinkaan ei hävinnyt. Itse voitti sen duelin, mutta ei sitten vaan pisteelle riittänyt kummallakaan. Padnalta hyvä peli äsken. Pasi Markku. Joo, sanotaan, että paljon on arvio KPL:ssä voittaa. Pasi Markun arvio 14, se on hyvin lähelle. No 14, ja me veikkailtiin, että jos tasatuloksia Suomi hakee saadakseen enemmän pisteitä, niin 13kin saattaa olla se, minkä kohdalla laitetaan jarru päälle. Mutta 13, 14, 15, siinä se on se määrä. Se on ihan oikea suuntainen. Kyselee, että onko se tähän peliin mitään vinkkivideo tai muuta sellaista, kun jotkut 10 vuotta vanhat pelailut ei liian hyvin muistissa. No kyllä se jotakin, jos YouTubesta etsii, niin kyllä sitä jotain löytyy, mutta jos sieltä jotain löytyy, niin ne on tosi vanhoja videoita ja ne on aika sanotaan näin, että ne on aika sellaisia, niin kuin, miten se sanoisi, ihan hyviä videoita, mutta ehkä vähän yksipuoleisia sille, että voisi vähän monipuolisemminkin olla sitä selostusta niissä. Mutta päivitetty opastusvideo tai joku tollainen olisi kyllä varmasti paikallaan. Ihan takuulla, jos sellaisen joku kyhäisi. Vai pitäisikö Ville meidän kyhätä sellainen? Miksei? Miksei? Uusia ideoitahan aina saa, niitä tulee. Koskahan ei tiedä. Mutta mennäänpäs katsoa, että mitä Tintti ja Kantsu tietää näistä kaloista. Vaikuttaa sanotaan vähän. Sanotaan, että näistäkin kisoja. Näitä striimejä, mitä on ollut, niin aika monesta mapista kumminkin saa sitten käsityksen. Nekin löytyy Tontsal YouTubesta. Joo, niin totta. Hyvä pointti. Lähetyksestä on aina YouTubessa. Saatavilla ikuisesti. Ja sieltä saa myös hyviä vinkkejä, jos ajattelee tiimipelaamista, niin myös siihenkin sitten, että miten niitä taktiikoita käytetään. Kyllä. Onpa mielenkiintoista täälläkin, täällä ei ole kuin yhdet veret vasta. Yleensä se kertoo, yleensä, kun tässä parempia on yleensä enemmän. Et onko sitten pientä kalaa, en tiedä. Kantsokaa, jos kantsoavanto oli tuo. Että on vähän vaikean näköistä noiden isompien kalojen kohdalla ainakin tämä homma. Että saa nähdä, kuin tässä käy. Siellä on, ei täälläkään ole niinku mitään merkkiä isommista. Täällä on Nova siirtynyt sinne ylemmäs, niin kuin mä arvelinkin vähän, että tämän pelaaja siirtyy tonne. Haolle, joka on käynyt, kuka tietää, kuinka monta avantoa. Käynyt ton, nuo, ja joo, tälleen tällä kertaa kuulukin pelata, ja sen muistan ihan reeneistä joskus, niin jos täällä kalaa on, niin voi olla, että saatat saa 11 kalaa ilman yksiäkään veriä, että täällä ei niitä isoja aina oo. Et Haolle on tulosta, me ei voi mitenkään tietää sitä, kun me ei olla sitä seurata koko ajan, niin se on hyvin vaikea arvioida. Mut katsotaan hetki, meni takaisin aloitusreijalle, onko siinä nyt sitten kalaa tarjolla. Pitäisi varmaan tuota taskulamppua käyttää enemmän, se pelaajien päällä on niin pimeätä, että te tuskin hirveästi näette aina. Mutta tää tässä kanssa mua ärsyttää. Mä joudun koko ajan liikuttelee tätä. Mä en pysty. No nyt. Ei kai tuo kalaa ollut. No en tiedä. Hyvin pieni oli, jos oli. Joo, Pasi Markku, se siinä tietysti näissä on, että näissä ei pilkkivinkkejä ei pysty oikein sanomaan, että sitten jos niitä opasvideoita tekee, niin niissä sitten voi ehkä pureutua enemmän. Joo, kyllä. Lähtee pois. Mutta tietenkin tämä peli on sitä, että on se, itselläänkin on ProPilkki ykkösestä lähtien asti tullut pelattua, niin kyllä se on opittu niin sanotusti kantapään kautta ja käyty vesistöt läpi ja pilkit läpi. Tietysti se auttaa alkuun vähän sen, että on sellainen, että pääsee pelissä alkuun. Joo, nyt menee Haolle, joka siihen keskelle. Siinä on kyllä kaloja, nyt on hyvä 12 minuuttia mennyt, niin potentiaalinen viive on ehkä jo mennyt ohi.
se ei ole Mongolian hyppysissä noin paikat kyllä ollenkaan tällä hetkellä. Ojonpod on siirtynyt nyt sinne, missä Boom Boom oli. Sitten siellä on Turun Mongo liikkunut vähän sinne sun tänne ilmeisesti. Ja nyt on Third Kereltillä kanssa. Onkohan ne sen veret muuten nuo? Nämä on Boom Boomin kyllä. Vai onko? On ne varmaan. On. Niin kuin Valas sai tuolta. Ja nämä on sitten, joo, nämä ei ole Valaa. Tai no, vai onko? Hetkinen, katsotaan nyt. Ei, ei ole. Kyllä, taitaa, on Onne Södkereltä. Onne Södkereltä, joo, kyllä. Södkereltä. Aina se öö tulee siihen. No, tuli mikä kirjain tahansa, niin varmasti kaikki kyllä tietää jo. Kovasti liikuttaa. Mites toi ihan toi vasen laite tuo? Mennään kohta kattoon. Lareman on siirtynyt justiinsa tähän. Ei ole vielä tullut yhtään kalaa. Siinä tulee Ojonboldi välittömästi ihmettelemään, että mitä se sieltä kiskoo. Ei ole kiskonut meidän silmissä ainakaan mitään. Otetaan tämä lähikohtaaminen nauhalle tähän. No älä nyt Lareman lähde pois siitä. Just. Älä nyt lähde mihinkään. No niin, kyllä se lähtee sitä pois. Ei saatu lähikohtaamista taltioitua. No, jäähän sitten tähän. Vaikka ilman Laremania, mutta mä en tästä lähde nyt vielä mihinkään. Mm. Stilerendo, joo, toi viive, kun siitä puhutaan, niin se voi olla, että kala ei syö heti ekoilla minuuteilla, vaan siellä menee 10 minuuttia, tai on sellaisia paikkoja, missä voi syö viimeisellä 10 minuutilla paremmin. Tai... Niin, siis se on just se lyhyesti sanottuna voi niin kuin selittää, että jos sanotaan, että jossakin on viive, niin joku paikka on sellainen, jossa on usein viive, se tarkoittaa siis sitä, että se ei yleensä alussa toimi. Tai jos sanoit, että on alkuviive, loppuviive, niin sama periaate. Jos, ainakin itse, jos mä sanoin, että jos on alkuviive jossain, tarkoittaa sitä, että se ei alussa toimi. Sitten jos sanoit, että jossain on loppuviive, no siinä se käsitys vähän muuttuu, se on vähän hämäävä, mutta joskus kun itse käytän sanaa loppuviive, niin tarkoitan sitä, että jossain paikassa alkaa se loppuviive, tai siis ei. Miten se pitäisi selittää? No ehkä ei parempi, ettei mennä noin tarkkoihin sanamuotoihin, mutta... Kuitenkin viiveellä tarkoitetaan sitä, että joku paikka ei heti toimi. Tai ei toimi juuri sillä hetkellä, kun joku siellä on. Ja tässä mapissa se viive pätee aika moneenkin paikkaan. Että se on, tämä on sen luontoinen mappi, että alussa ei kaikkia mateita yleensä veetä. Että loppuun asti monella alueella saa hakea. Siinä on vissiin, nyt on tintti nosti yhdet. Siitä nyt on vissiin vähän tainnut viive laantua. Ehkä täällä siitä on tintti nosti just kalan. Saattaa olla hyvä merkki. Sitten on kantso. Hei, onhan täältä kalaa nyt nosteltu täältä pensaasta. On. Onko näistä Novan kaloja? Mä en ole varma. Oliko tää Novan aloitusreikä? Vai tämä? Mä en tiedä. No, siinä on kahdet. Kahdet veret, ne ei tosiaan kyllä kappaleessa sinänsä. Kantso nosti kalan minun silmissä ainakin tuosta. Kävi sen verran pitkään. En tiedä, nostiko selengekin, mutta kantso nosti ainakin. En ole varma, tuo on mennyt vähän ohi. Koutsi ja Padna on täällä yhä. Kumpikin. Ei ole kuin yksi isompi kala nostettu, mutta sitä pientä kalahan täällä on joskus paljon. Sen, mutta täälläkin koutsi on aika pitkä. Minusta aika pitkään on molemmat tässä kytännyt, että minun henkilökohtainen mielipide on se, että nyt niin kuin just näillä näppäimillä koutsilla jos ei ole kalaa, niin mä en tänne jäisi, että mä tekisin ihan jotain muuta. On niin paljon mahdollisuuksia auki tässä, että... No, katsotaan mikä on coachin ratkaisu. Mä veikkaan, että ei kauan istu tuolla enää. Jaha, sieltä on Aku nostanut taas yhdet. Nämä ei ole kyllä... Pieni kaira Akulla muuten. Nämä on mut itse Akuveret molemmat nämä. Aku on nostanut tuosta. Akulla on hyvä tulos. Hyvin todennäköisesti. Ei se pelkästään niitä parempi, jos on Akulo hyvin kalaa. Sen voi sanoa nyt. Täällä on, siellä on kahdet, no täällä niitä isompia yleensä hirveästi muutenkaan. Siellä on vaan Lareman enää tuolla alhaalla. En tiedä, tämä ei välttämättä ole mennyt ihan nappiin tämä alakerta Resupekalla. Se on paha, jos sinne molemmat kaksi heittää, niin se ei ole välttämättä hirveän hauskaa. Nova on mennyt hakemaan näitä ihan vielä ylempiä paikkoja täältä, ihan fiksua. Ihan fiksua se on siinä, no joo, nuilla main. Tuossa on itselläkin joskus tullut käytyä, aika epävarma paikka, mutta voi olla tähän kisamuotoon ihan hyvä käyvä.
Tästä täällä tapahtuu. Mennään katsoa tänne oikealle. Ei täältäkään ole isompia. No nyt sit on pinturi nostanut yhden, että siinä on jonkunlainen viive kyllä ollut sitten, mutta aika kauan on kestänyt ilmeisesti, että sai. Valas kairaa siihen Turun viereen. Onko nuo sitten... Tuo vala-aloitusavanto muuten. Täältä ei ole saatu yksiäkään. Ei kun on tuosta vissiin saatu. Ne on vaan jäänyt tuon kairan jälle alle jäänyt nuo. Tuollakin on joku mongolian peläkäinen. Oijonpod jäi tähän hakemaan kalaa, mutta ei tässä syö. Ei tosiaan syö. Jahan nyt siellä on hauenleuka. Se sai 2 tuosta. Ja nyt siellä on hauenleuka ton toisen montun luona. Siellä on myös boom boom. Hauenleolle ei mitään siitä. Mahdollisuus on, että tuossa on vielä ihan vika 5 minuutin homma. Tai sitten ei ole kalaa. Ja joskus ne on kyllä tossa, missä boom boom on, että ne on joskus vähän oikealle tosta ollut myöskin. Että katsotaan, ilmestyykö siihen veriläikkiä. Ei kyllä verien perusteella ei pysty sanomaan oikein mitään kyllä tästä. Että no nyt sinne koutsi siirtyy ja paat, nämä menee heti perästä. Mennäänpäs kattoo ihan läheltä. Koutsilla on kala kiinni muuten. Joo, ihan varmasti oli. No ei... No oho, ei se. Mut kahdessa palkissa. Oli kai se kala silti. Joo, pieni kala. Ei, kauan ei saanut olla yksin. Ei, kyllä partnaa pitää tiukasti kaveria kiinni. Taasko nostaa? Ei. Ainakaan ei loppuun asti noussut. Partnaa meni matalempaa. Olisi voinut ottaa tietysti tuohon sivulle. Olisi samalle syyskäyrälle päässyt. Mutta katsotaan, miten tässä käy. Partnaa ainakin lukee peliä. Se on ainakin nähty. Sillä katsotaan, mihin toinen menee. Just pääsin sanoa, että näytäisi taskulampulua. Joo, ei täällä, täytyy tällä lampulla pitää sekä enemmän sohia. Mutta tää on kisojen ainoa yömappi, niin ei tätä tarvi enää harrastaa tämän jälkeen. Eroako se paljonkin, että pilkkii kappaleita eikä painoa? Käytetäänkö silloin eri kamoja? Niin joo, kyllä aika hyvin... Raivikselta sanottu. Niin, pienempien kalojen luokse toki hakeudutaan, jos ihan se pointti siinä on, että tietyssä mapeissa. Ja no sanotaan, että tietyssä maren mapeissa, kun ajatellaan vaikka Vuonteletta, Kuopionlahteen. No Vuontele ehkä parempi esimerkki, siis sellaisena mappina, jossa Alajärveen lukuun ottamatta, Vuonteleellahan se kala on yleensä aina sitä parempaa, niin silloin siinä ei sinänsä voi niin sanotusti targetoida sitä pientä kalaa niin hyvin, silloin vaan haetaan ylipäänsä, se muuttaa sitä taktiikkaa ehkä jonkun verran, mutta siinä on hankalampi sitten targetoida siihen pieneen kalaan toisinaan, että, mutta sitten taas joku Ullavanjärvi esimerkiksi marekappaleena, niin se muuttaa se marekappaleen muutos sitä mappia älyttömästi minun mielestä. Siellä pystyy tekemään asioita niin paljon eri tavalla ja paljon paremmin. Vaikka vedät 20 omallakin taktiikalla, mikä on kehitetty, niin siinä ei välttämättä ole puoli kilosta isompaa. Että... Niin kyllä, joo, tietyllä alueella se on mahdollista Ullavalla, ettei niitä isoja oikeasti juuri ole. Pitää vaan tietää, missä käy. No, siinä ei. No, nyt partnaakin, lähteekö molemmat. No, katsotaan, mihin coachi menee. Ei se koutsi nostanut siitä kyllä. Yhden taisi nostaa, ei nostanut enempää. Paatnaa jäi sinne, katsellaan mihin koutsi menee. Meneekö akun reijälle? Kyllä. Aku jonkunlaista neljötä siihen kairaa. Katsotaan, nasahtaako sieltä saman tien kalaa kiinni. Akulla voi olla niin hyvin kala, että se ei välttämättä paljon sinä tarvi. Tai sitten luottaa siihen, että saa loppuun vielä pari jostain. Aku voittaa tämän mapin, mä luulen. Hyvin lähellä on ainakin. Hiljaiselta vaikuttaa. Jaha, nyt. Ei ollut kalaa kyllä tuo. Saattaa olla pilkin vaihto. Mongolia testaa viivettä aktiivisesti. No ei nyt niin aktiivisesti, ei sillä kuvasta 8 pistettä. Selengehän tota lähinnä testaa. No nytkö on? Oli, nyt oli kala. Kyllä siellä,
Kyllä sillä hyvin viivekaloja haetaan. Hyvin siinä Kotsi ja Aku pelaa yhteen, sillä oli ilmeisesti. Ja siellä on Selengillä nyt jotain tuolla punaisessa. Täällä oli aikamoinen ruuhka alussa, että en tiedä miten tässä on käynyt sitten, että sieltä on nyt yksi isompi nostettu, mutta no sieltä on pum saanut yhden. Niin kuin mä sanoin, että ne on joskus aika paljonkin täällä enemmän oikealla, siitä on nyt yhdet saatu. Valas on mennyt tänne yläkulmaan, se on nyt siinä piikin kohdalla. Siis tarkoitan tuon piikin kohdalla, ei ole huono paikka. Täyttöpaikan maine ehkä kuitenkin vaan. Joo, ja Hauen leuka taas hakee viiveitä omilta aikaisemmilta reihiltä. Joo, ja veriähän siellä ei tosiaan ole, niin se on hankala sanoa. Onko saanut mitään, ei ole hirveästi noita Hauen leuan viiveitä seurattu. Nyt voidaanko sitä seurata yksi haku tässä? Katsotaan, toimiiko. Suomella vaikuttaa minusta olevan ehkä tietyllä alueella liikkuminen paremmin hanskassa, mutta vaikea sanoa, että kummalla enemmän on. Kuinka paljon kalaa on kummallakin tiimillä, on tosi vaikea sanoa. Tai niitä mappeja, mitä on vähän hankalampi tulkita. Ei pysty sanomaan. Molemmilla kyllä verikaloja on aika lailla sama määrä. Ainakin päällisin puolin katsottuna. No se ei kauaa sitä testannut. Sitten mennäänkin jo eteenpäin. Joo, terve vaan 92 Terpallekin, ei tämä Hauki Terppalla kyseessä. No, Terppa kuin Terppa, tervetuloa vaan. Ja, joo, Peräyden Made kappale on käynnissä. Suomi johtaa peli ensimmäisen mapin jälkeen 2-0. Tämä on se mappi, jossa mongolilla kyllä voi olla parhaat mahdollisuudet. Se telkanlampi ei tule olemaan hirveän helppo. Tällä hetkellä vaikea sanoa tämän mapin tilanteesta tosiaan, että mihin suuntaan ollaan menossa. Hankala tulkita pelkästään veriläikkien perusteella, kun kappalikissa on kyseessä, mutta kyllä molemmilla kalaa on, siltä vaikuttaa ainakin. Nyt sillä on valas pinturi, tuostakin on veret saatu, mutta kuka ei saanut, onko pinturista saanut jossain vaiheessa tuon, en ole varma, vaan onko valas sitten saanut. Ei se kyllä valas ole varmaan ollut. No, kuitenkin. Valalla on tuolla, oli yhdet, pinturilla kahdet, ja sitten siellä oli vihuilla aika lailla sama määrä. Ja Ojonpoldilla. Ojonpolti on aika sitkeästi pyörinyt. Ojonpolt sai muuten tuosta varmaan. Että Ojonpolti on aika sitkeästi pyörinyt tätä aluetta. Se on mun mielestä mielenkiintoista, että yllättävän rajattua on Ojonpoldilla toi liikkuminen. Että olisi ehkä voinut vähän leveämminkin täällä pyöriä, mutta... Ja onko siitä Boom nyt sitten puolestaan saanut tuosta peruspaikalta. Siitä joskus... Manekkisassa ei hirveän hyvä paikkaa, mutta välillä sitä saattaa saa ihan ok. Joskus muutama merikala, joskus sitä pientä on siellä seassa. Pum menee nyt siihen valaa alapuolelle. Kyllä Pum-pumillakin vaikuttaisi olevan tulos, jos pitäisi veikata. Ja tästä en sitten tosiaan tiedä, täällä vähän huonosti tuli seurattua tätä, että kenen nämä on. En ole oikeasti varma, onko ne Novan vai jonkun muun. Mutta nyt siellä on kahdet tossa, yhdet tossa. Siinä on Mongolilla ainakin yhdet on näistä. Että... Mä veikkaan, että Tintti on onnistunut varmaan saamaan tästä ihan ok tuloksen. Mutta ei ole ollut helpoimmasta päästä kyllä. Sen verran vaikean näköistä se alku oli, että siinä ei kyllä hirveästi kalaa nosteltu. Ketäs me seurattaisiin oikein? Jaha, Lareman on nyt saanut vissiin tuosta. Sielläkin vissiin jotain jättökaloja haeskellaan. Ketä me mentäisiin katsomaan? Meidänpäs katsoa Tinttiä, se meni nyt siihen Hauelleon reijälle, eli siellä kyllä kalalle ilmeisesti olisi tarvista. Kiitos followista, Patekskar, 92 Terppa, Juuso, Helen, tervetuloa seuraamaan. Sitten on kahdet saatu. Siitä voi vielä olla muutama. Ehkä se kolme on yleisin tästä, no nytkö se on kiinni sitten saman tien. Ei, no ei se kauaa siinä kyllä testannut. Aika nopeasti siirtyi. Minkäs sitten mennään? Sitten mennään varmaan takaisin tuohon saaren alle taas. Se näyttää kyllä niin loppuun kulutetulta toi. Jaa, siihen tulee resupekkakin vielä. Kyllä siinä ilmeisesti haetaan vielä jotain ratkaisua. Niin, se on joo, kyllä paikka tietysti on mademapeissa tärkeä. Se on kyllä. Etenkin kappalemapeissa, niin sillä on kyllä vaikutusta. Kiitos followista myös Joddalle, tervetuloa.
Katsotaanpas hetki tässä. Voi olla, että Tinttikin vaan kyllä kävi katsomassa, että onko siinä, että se hauenleuka meni nyt sitten siihen. Niin meni joo. Syvänteelle. Taisi, nostiko? Ei tainnut nostaa, nuo vanhat. Nyt käy kädet. Nytkö on? Siis kävikö Tintti vaan testaamassa, että siinä on kalaa? Se voi olla, että se etsii sitten muille. Joo, siitä se nosti sen. Siitä se nosti sen. Aika härski liike, jos Tintti oikeasti kävi vaan koittamassa, että kävikö sillä kalaa täräppäämässä ja antoi sitten hauvalle olla. Se joo, kyllähän se voi noinkin pelata. Että siinä on ainoa riski lopussa on aina siinä, että se saattaa tota... Ei välttämättä ota uudestaan. Lopussa aina saattaa olla syöntisin verran heikentynyt jo, mutta otti saman tien. Hyvin pelattu, ei muuta sanoa kuin, että well played. Ojonpolt yhä jaksaa uskoa, että siellä on kalaa, mutta ei ole yksiäkään verileiski ainakaan noussut. Se on Ojonpoltin kannalta vähän harmi, koska tässä oli Mongolialla kyllä tilaa hakea sitä kalaa. Olihan siinä Laremman jossain vaiheessa, mutta ei ilmeisesti ole toiminut. Eikä täälläkään hirveästi niitä verileiskiä ole. Että mä väitän, että tänne oikealle kyllä jäi kalaa muutamaan paikkaan, että siellä olisi voinut muutaman kohan hakea paremminkin. Etenkin tuon alaoikean alueen, ihan tämän ala-alueen, täältä joo. Olisi voinut paremminkin hakea molempien tiimien osalta. Mutta ei, mutta se on, niin kuin tuli puhuttua alussa, niin tämä on mappina sellainen, että uuhko mappi kuitenkin madekappaleena vielä, niin, ja monenlaisia tapoja pelata, ei ole sellaista yhtä yksittäistä tapaa tästä hakea kappaleita, niin vaikea sanoa, mikä se paras tapa on pelata. Coachi teki nyt vasta tähän reijän, että ei ole coachikaan tehnyt tälle alueelle kuin vaan kaksi, että sitten se kävi tuolla Akun reijällä. Jos siinä on ylhäällä ollut hyvä syönti. Se voi olla jo, että jos sitä on sitä pientä kalaa ollut tuossa aloitusreijällä paljon, niin kyllähän siinä coachilla on hyvin kalaa myöskin. Mutta Paatnastakin vaikea sanoa, sehän oli coachin kanssa siinä oikeastaan koko se ajan. Nyt se on tuolla Akureijan vieressä, mistä coachi lähti vähän aikaa sitten. Tuoltakin on saatu yhden, nuo saattaa olla hauelle on nuo. No, en siis kyllä nyt en oikeasti osaa sanoa, että ei pysty veriläiskien perusteella päättele, kummalla on enemmän kalaa, mutta Suomella muutamia hyviä pelejä kyllä tuossa on. Hauelleuka, Aku, coachi ehkä. Oikeastaan on vaikea sanoa pinturihaukka, miten on, en tiedä. Tasottelujen puolesta, niin ei ainakaan kovin ajois punnalle tultu kyllä heilumaan. Ei. Ja sitten toi, että miten Supernovalle kävi tuolla ylhäällä. Jäi vähän huonosti, tuli ehkä seurattua sitä. Veriläiskin, kun on molemmilla kyllä jonkun verran. Että Aku on sellainen ainoa selkeä, että sillä on hyvä tulos. Mutta vaikea sanoa muista. Tosi vaikea nyt kyllä sanoa. Veikkaan, että kyllä varmaan, no, luulisi ehkä, että no en tiedä, en sano mitään. On vähän nyt sellainen 50-50, näin niin kuin ulkoa seurattuna, mutta sitä ei aina voi tulkita. Mitä Raivis veikkaa? Kyllä toi Suomelle menee. Joo, meneehän se. Ei siellä ole tasoteltu, kun hetkinen, on siellä Mongoliallakin kyllä tuloksia, mutta ei se vaan ihan riitä. Et kyllä metihän se Nova ihan hyvin sitten. Nova ja Hauelle, joka molemmat 10 ylhäältä. Joo, kyllä se, joo, Akuhan se voitti. Ja pistetaso oli oikeastaan tulosta, se oli alempi, mitä mä luulin. Aika paljon on tasasijoja täällä. Kuin paljon? Täällä on mutta aika paljon näitä. Täällä on viittakalaa aika monellakin Mongoliassa. Yhdellä, kahdella, kolmella, neljä. Kolme pistettä tulee yhdelle, kahdelle, kolmelle, neljä, viidelle, kuudelle pelaajalle. Meneekö se Suomelle silti? Menee. Helposti, koska siellä on 4 ekaa kuitenkin. Ja sitten siinä on Ojonpot, Selenge, Padna, Boom Boom, Kantso. Kyllä siellä kalaa on Mongoliallakin, mutta kärki sieltä puuttuu vaan. Hyvä yritys kyllä, mutta kärki se on jo olisi vaatinut jonkun verran tuohon. Pienestä se on kiinni. Pinturi pelasi hienosti oikealla ja yläkerta Nova Hauelle, joka pelasi erittäin hienosti sen. En olisi millään uskonut, että molemmat on kärjessä ylhäältä. En olisi millään uskonut. Paljon siellä Tintillä oli 4 vaan. Paljon siellä Kantsolla sitten oli? 5. No ei siellä paljon se enempää ollut. Pahnalla 6, Coachilla 7. On se tasasta ollut sielläkin. Ojonpolthakki sai 8, ei sekään
niiltä paikoilta ei ollut hirveän huono haku kyllä. Joo. Mutta tiukka on paikka Mongolia 4-0 tappiolla ja nyt se viimeinen mappi se on. Mongolia, jos sen saa, niin no se ei välttämättä riitä siltikään, mutta voi riittää joka tapauksessa. Riippuu ihan täysin Ruotsin ja Liettuan pelistä, että miten siinä käy. Mutta tiukka on paikka. Telkänlampi on Suomelle ehdottomasti yksi, varmasti Suomen yksi parhaimmista mapeista, mä uskaltaisin näin sanoa. Mutta se, että kuinka tarkkaasti haluaa sen pelata, niin se on toinen tarina. No, käyväs täällä nyt, kun meillä on lopultakin jo hetki aikaa, niin no, mitä tästä nyt voisi sanoa? No, mä voisin sanoa sen ehkä, että kun puhutaan tästä pienestä lammesta, niin aika monet Euroopan tiimit, muun muassa Ämska, oli aikanaan jopa myyttinen joukku, että tässä mapissa sitä ei kukaan siinä yleensä voittanut. Tykkäsivät pelata tämän aina neljällä pelaajalla tämän pikkulammen. Ne monesti tuuplasi tämän pikkusaarekkeen kautta ruohikon käden tästä toinen matalaan, toinen syvään, sitten yksi tänne pikkusaaren päälle ja yksi sitten tänne. Niin mitä studiossa olette mieltä? Onko tämä lampi neljän vai kolmen pelaajan peli Raivis? No mä en nyt näe sitä. Sä puhut sitä ylälammasta. Niin, joo, nyt pitäisi näkyä. Joo, pahoittanut. Niin, kyllä mä luulen, että kyllä neljällä aloitetaan, mutta neljällä, niin kyllä siinä, niin, se on todennäköisin, mutta kyllä tuossa 3-4 se yleensä on, mutta kyllä mä uskon, että Suomi sen neljällä ottaa. Sitten toi on sitten toi isompi lampi, niin 6 äijää. Niin, tai sitten jos tämä otetaan kolmella, niin silloin tähän ei laiteta sitä toista pelaajaa. Se voi olla niinkin kyllä. Joo, niin se on se toinen vaihtoehto. Mm. Tai sitten on olemassa semmoinenkin variaatio, mitä ehkä harvimmin näkee, että jos täällä on 4, niin tuossa on 1, 1, 1 ja sitten tässä jossain on se 1, mutta harvemmin silleen sitä kyllä pelataan, että se on joko näin tai sitten 1 pois tuosta ja sitten tänne isolle lammelle 6, jos tämä olisi tilanne 6 tai 7 pelaajaa tuonne saare eteen. 1, tai no oikeastaan 2 tänne, sitten jo tuohon alemman saarekkeen eteen mahdollisesti 1, tuonne 1, tuohon toinen, tuohon 3, sitten tämä heiniko edustat molemmilta puolilta, otetaanko niitä. Todennäköisesti tämä otetaan ainakin tätä ala oikealta ja mahdollisesti tämäkin täältä. Vähän sellaisia variaatioita tämän isollamme suhteen on, että en mene vannomaan mitään jakaumaa tähän varmaksi nyt. Et siinä on pieniä variaatioita tämän isollammekin kanssa. Pikkulampi on aika simppeli, se on 3 tai 4. Noilla paikoilla. Joo. Siitä edellisen mapin pisteet, 44-63. No on siinä eroa, mutta ei ole mikään niin hirvittävä kuitenkaan. Että ei iso, mutta toi nelosvoitto riitti ja kumminkin sitten tuli 14 pistettä ja sitten tuli 12 pistettä kolmelle. Niin. Joo, mutta semmoinen hyvä asia tässä on nyt, että jos Ruotsi on 4-2 voittanut tuon Liettuan, niin Mongolialla on erittäin hyvä chanssi päästä jatkoa. Koska tuo pikkupisteero ei ole niin, vaikka tämä telkkä menisi miten huonosti Mongolialta, niin ne voittaa todennäköisesti pikkupisteet siinä tasatilanteessa. Tämä on hyvä asia Mongolian kannalta, mutta Liettualla on kyllä etulyöntiasema minusta siinä pelissä. No, nyt lähdetään katsomaan, miten telkässä käy, ottaako Suomi pelasi ainakin tuon Perärve ihan kunnolla, hyvällä asenteella, hyvällä liikkumisella, hyvällä tekemisellä. Veikkaan, no täällä nyt ei paljon ole tilaakaan liikkua, mutta luulen, että Suomi lähtee ihan pelaamaan. Katsotaan. Tässä ei paljon tarvitse liikuskella mun tällä kameralla. Joo, siihen coachin menee. Itse on tykään. Itellähän toi Brokonissa muodostui yhdeksi aloituspaikaksi toi coachin startti. Kappale painotteinen mesta, mutta alussa välillä aivan törkeen kova. Siihen kairaa Lareman ehti kantsoa ennemmin siihen pikkusen paremmalle hollille tohon matalan kärkeen ei laitettu ketään. Joskus jotkut tiimit pelataan sille, että se on 2 niinku päällekkäin, mutta sitten tämäkin tapa heittää ukot on ihan järkevä. No, montas täällä Suomella on? Siellä on 3. Joo. Hauan leuka siihen ja Nova ja Aku sitten tonne. Pinturi on siinä heinikon edustalla. Joo, molemmat heinikot otettiin. Made ja Lari on siellä alhaalla. Sitten täällä on Esme, Resu ja Tintti. No oikeastaan nyt kun tätä miettii, niin tää tuntuu jopa järkevämmältä tää 3 ja 7. Ainoa riski on tässä sitten vaan, että
jos isoja tai hauki esimerkiksi päätyy kaverille, niin se ei ole välttämättä hyvä, mutta no, se on yksi paikka vaan. Joo, kyllä toi hyvältä näyttää. Ei se huono mongolialtakaan kyllä toi. Ei joo, mutta tää on tää boom boom jännä, että se tuli tohon, et ei mennyt tuonne Novan viereen. Paat, nää on minun mielestä paremmalla paikalla kuin Hauenleuka. Taisi ehtiä ensin. Vai jääkö Hauenleuka tarkoituksella tohon, ei tullut katsottua tätä ihan loppuvasti. No, oli miten oli, niin katsellaan hetki, tässä on vaikea tässä mapissa päätellä. Että mitä ne siltä nostaa, kun ahven on kuitenkin pääsessä pientä täällä. Totta kai se iso ahven lainausmerkis on täällä sellaista 50-100 rammasta sitten ne. Niin sanotut ponariasut on siellä 200 gramman ja 400 gramman välissä. Tai 2 ja 500 gramman välissä. Lähinnä se, mikä kiinnostaa tässä, niin jos sieltä joku 300-400 gramman hauki ottaa, niin se me ehkä pystytään lukemaan. Katsotaan, onko toi Padnaa nyt niin kuin... Se on matalan puolella minusta, ja aika jonkun kävi kädet taas niin kuin lainausmerkissä kauan, että vissiin hyvän kokosta on kuitenkin kala välittömästi, että kyllä siinä kalaa on. Ja Ojonpolt muuten ehti ensin tänne, eli tää on Nakun kannalta huono. Toi on sellainen paikka, toi saaren päällinen tuolla, että se jos menee, niin sitä on hyvin vaikea ottaa kiinni. Aku taisi kairata kyllä ihan siihen ylös. Ai jaa, no sit jos se on tarkoituksellinen haku, niin joo. No, kun mä sanon ihan suoraan, että mä nyt en tästä silleen tiedä, että kummin se on parempi, että olla tossa saaressa kiinni. Kukaan muutama vääntö veetty siellä, kyllä se tohon ollaan tähdätty. Aha, joo, no sitten mä olin väärässä tällä kertaa. Jaku ite... on tossa kohdassa paikassa erittäin hyvä, otin kyllä selkää siltä. Niin, se on hyvä tossa joo, että voin ihan suoraan myöntää sen. Sillä oli että... taas pari vai kolme haukea, sillä oli silloin siitä. Joo, voin ihan suoraan itse myöntää, että on aina ollut kaikkialla isommallamen pelaaja tässä mapissa, joten pikkulampeen on tietoa varmasti muilla jakaa enemmän studiossa kuin mulla. Joten siitä vaan, jos jotain on sanottavaa pikkulammesta, niin sanokaa. Tää on kyllä tämän spektaamisen kannalta muuten aika kiva. Tämmönen pikkunen ympyrä ei tarvi oikeastaan, tai oikeastaan riittää, että me katsotaan tästä. Joo, nyt on Hauenleula joku, että joo, Paatnaakin nostaa. Pumpumillakin taitaa jotain olla tuossa heinikossa. Tai, no, heinikko ja heinikko, kumminkin jotain pusikkoa se on. Siitä tuli äsken mainittu, että välillä ihan hyvä sekin. Ja Nova on tuolla... Missä, onko se Nova nyt niin kuin... Se on Nova itse asiassa syvemmän puolella. Ei ole tuolla... Jotkut kairaa tuonne heinikkoonkin suoraan, mutta sekin vähän vaihtelee, riippuu vähän pelaajasta. Jaha, ei siellä vissi kauhean hyvin syönyt. Mennään katsomaan boom boomi siihen. Sitä taas viiveitä kokeillaan. Kädet tuntuu käyvän kaikilla paitsi Novalla. Toki ne alussa käy, kun kala on jaossa. Vähän joka paikassa, jossain enemmän, jossain vähän vähemmän. Ja jos nyt pitäisi niistä pilkkivinkistä jotain sanoa, niin tässä mapissa se on aika simppeli. Että, tai en tiedä simppeli. Tapoja monenlaisia tässäkin on tietysti pelata, mutta itse henkilökohtaisesti tykkään käyttää viimaa täällä aika paljon, mutta monet on alkanut tässä, etenkin vuosien mittaan, kun on telkkää enemmän kokemusta kertynyt, niin monet on kehunut sitä silmäkalaksi, kun sitä sanotaan. Sitä punaista pystypilkkiä, missä on mustat juovat ja ne silmät. Niin sitä, ja etenkin Morrivavassa tuo kyseinen pilkki, niin on tässä mapissa aivan älyttömän kova peli. Sen viiman ohella niitä kahta mä itse on ainakin yleensä käyttöön, ja morreista kupari tai punainen on ollut parhaat. Mutta sitä niin sanottua silmäkalaa suosittelen kyllä jokaista kokeille, jotka telkkää pelaaja ei ole sitä pilkkiä uittanut, niin kannattaa testata. Tuutte yllättymään. Sieltä profisu heitti, että pompataanko isolle puolelle. Joo, ollaan oltu vähän liian kauan ehkä täällä.
pompataan tänne ja... Oho, no täällä on tapahtunut kaikkea. Siellä on porukka harventunut aika radikaalisti tuosta saaren eestä. Siellä on vissi ollut harvinaisen vaikea alku. Coachilla taitaa olla kala, kun on vielä liikkunut. Onpas jännä juttu kyllä. Siis Turukin joutuu siirtymään. Mitäs täällä on meneillään nyt oikein? Juuri kun mä ensin sanoin, että se on kyllä. Mut sitten tässä on kyllä mongolilta pieni virhe. Kyllä tässä missä Esme ja Resu-Pekka istuu, niin ei missään nimessä saisi täältä näyttää pelissä tilanne. Esme on tosta mappeja voittanutkin. Hyvin lähelle päässyt ainakin. Ja ei tuokaan Resun paikka tietysti huono oo. Kalaakin tuntuu olevan. Ja etenkin, jos on nyt se tilanne, että tämä alue on tyhjä, niin silloin yläkerta voi olla parempi, mikä tarkoittaa sitä, että näiden paikkojen auki oleminen on vaan entistä huonompi asia Mongolian kannalta. Nyt silloin pelätin Novan ympärillä, tulon kaksi pelaajaa jo. Vaadna on yhä hauille, onko se sinne Ojon poodun tulla ylhäällä. Siis coachikin siirtyy. Okei. No. On aika mielenkiintoista. Näin paljon liikettä täällä tässä vaiheessa en ole nähnyt pitkää aikaa. En pitkää aikaa. Kun molemmat on joutunut liikkumaan. Joo, alhaalla on kyllä jouduttu liikkumaan. Ylhäällä ei sitten taas ihan niin hirveästi. Tai siis ylemmäs osastot isoa järveä. On kyllä. No täällä ollaan paikallaan, että Tinttikin siinä yhä kyllä istuu, että jännä, että se Turu lähti pois. On kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoinen tää alakerta. Totas mitä täällä tapahtuu. Naifo, thanks for the raid. Welcome in, folks. So we are doing a Finnish Southcasting here. We are hosting a World Championships tournament in the game called Probilki 2, PP2. It's a Finnish ice fishing game, if you don't know. So that's what we are doing here. I assume that you were playing Till on Dark, right? I'm gonna give you a shout out. Yes, TLDR. Yeah. I thought so. I actually started the Wolf Wrangler challenge yesterday. First time playing it. So I will be back with that soon. Joo, tosiaan niin tota... Lareman on liikkunut nyt siihen heinikon eteen. Niin Suomi on laittanut aloittavaa tähän ollenkaan. Mennäs kattoo, että... Niinku tohon, tai tohon, niin no nyt se on, missä se on? Niin se on tossa, tuossa välissä. Hunting a moose in AC with for a Forester's revolver. Oh, that sounds very, very fun. Mitä? Kuka oli käynyt? So, did you got the moose? Or? Eikö saaneet mitta? Niin, se on Profisu hyvä kysymys. Täällä on meneillään kyllä todella outo syönti. Täällä on, ei tämmöstä näe usein näin aikaisin, täällä näin paljon porukka liikkuu. Sitä mä ihmettelen tässä itse. Et mikä täällä on tää homman nimi? Täällä kyllä, no on se Resu-Pekkakin nyt siirtynyt vähän. Esme on yhä yksin tuolla ja Pinturikin joutui siirtyä tuosta pois. On kyllä mielenkiintoinen tilanne täällä menossa. Oho, sieltä on perunamaatakin löytynyt. Jonkun verran. And yeah, if the raiders, you are still here. I'm doing Londark streams in English always, just saying. They are always in English. Always English TLD streams here. Yes, hit him about 5 times, then Blizzard.
went back after the blood several shots after he went down. Well, congrats then. The moose will take a lot of bullets, but actually the bear will take a lot more, because bear has so much more health. But still, congrats. No nyt taas ehkä vähän painottuu sinne pikkusaaren vierelle. Joo, siihen nyt menee porukka hakemaan varmaan te viiveitä. Otetaan lähikuvaa vaikka Laremanista tosta. Nähdään kaikki samalla. Että mitä tapahtuu. Selenkin sai tarpeeksi. Onko, kyllä siellä varmaan voi olla sekin tilanne. Nyt Lareman, no joo, sekin, molemmat nousee taas. On kyllä vaikeen näköistä. On kyllä tosi vaikeen näköistä tämä. Kaloja kaivetaan kyllä hampaat irvessä, siltä vaikuttaa vähän. Tai sitten siellä vaan tehdään taktista liikkumista ja kalaa todellisuudessa on. Voi olla niinkin. Mutta näyttää kyllä vähän vaikealta. Se kantsokaan kauaa sinne viihtynyt. Mennään kattoo hei mihin kantso menee. Saadaan tämmönen läpiajo kuvattua tähän. Senattori, kiitos followista. Tervetuloa myöskin. Suomi johtaa peliä 4-0. Kantso ei tiedä mitä tekis. Kairaa siihen. Mutta joo, tosiaan toistan vielä ne, jotka tuli myöhemmin ja ne, jotka ei ehkä kuulu, niin Mongolia tosiaan voi päästä jatkoon myöskin nollalla pisteellä tästä pelistä, mutta se vaatii Ruotsin 4-2 voittoa ja Mongolian pikkupiste. Ero täytyy olla sellainen, että se voittaa sekä Ruotsin että ton Liettua. Hey, I have to take off. Have a great stream. Alright, well, Nightfall, thanks for the raid. Thanks a lot. And I'll see you soon with TLD, probably. I don't know when I'm gonna be on next time. Maybe tomorrow, maybe Thursday, Friday. I'm not sure because we have to do this outcasting on Thursday as well. So I don't know. But thanks again for the raid. Have a good one. Okay, kantso nousee taas. Joo, kyllä haetaan. Ei vieläkään siihen Esmen viereen menty. Muuten mä jotenkin tajusin hauska yksityiskohan muuten justiinsa. Ei ole silleen aika nyt epäolennainen asia tässä, mutta huomasin tossa, kun oli lähikuva kantsusta, että noilla Mongolian pelaajilla niillä on sellaiset kunnon tuuheet viikset näytti olevan tuossa naamalla. Mm. Niitä ei muilla pelaajilla ole. Pitäisi kysyä Hapolta, että mikä tämä teoria on. Katsotaan nyt, kun tulee lähikuva, niin etten kyllä näe sitä mitään varmaan, mutta minä näen. Niillä on viikset. Tuuheet viikset. Suomalaiset taas on aika kalpeita. Siinä vähän kairailla Esmen vielä. No niin, ne oli siihen Sotkereltkin tuli siihen. Kuulenkohan mä se oli äsken tuossa, oli tässä alempaa jo Esmen vieressä tuossa reijällä. Mä kuulen, mä tiedän vaikka mä pelin jälkeen kuulisin Mongoliasta tästä mun ääntämisestä. Ei kai. Ei vaan lähe. Tuskipa nekään ääntää suomalaisten nimiä. Se muuten, silleen, niin, se muuten se pelaaja, joka oli S4 jotain, mitä se oli, niin se ei muuten ole edes täällä tänään. Mm. Vähän helpompaakin ehkä mulle seurata, että kuka istuu missäkin ja miten se pitäisi lausua. Oho, no niin nyt siellä on kuuluisa, no ei olekaan, ei ole enää. No, siinä oli sämpylä. Sämpylät pinturin molemmin puolin. Tää taitaa olla muuten se Turun avanto. No. Ei siinä kalaa ole. Siinäkään ei ole. Pitäisikö sanoa näin? Siinäkään ei ole. Esme on ainoa, joka ei ole liikkunut. Taitaa tinttikin olla, että ei ole liikkunut ei tuosta mihinkään. Ei ole muuten varmaan. Joo, ei ole. Kyllä. Oikein huomattu. Mennäs katsoa. Lareman taisi löytää kalaa tätä. Lareman on jonkun aikaa istunut tämän pensaa edes. Katsellaan hetki. Käydään sitten tuolla pikkulammella vähän lähemmässä kuvassa taas. Kyllä se Lareman on sen verran ollut oikeasti tossa, että siinä on pakostakin kyllä sitä kalaa.
irtosi, ilmeisesti. Kyllä siinä jotain on. Ei hirveästi, mutta kuitenkin vähän vaikuttaisi olevan. Mennään takaisin ylös. Oho. Ojonpoldi on nyt siinä Padnan reijällä. No, ei ole enää. MKL on siirtynyt 2 askelta. Selengi on tainnut siirtyä enemmänkin. Haualle, joka on istunut siinä koko ajan. Aku on vissiin liikkunut ton verran. Kyllä yläkerta vaikuttaa ihan hyvältä. Nova on saanut yksin käydä tossa ja tuolla ja... Yläkerta voi olla ihan hyvä Suomelle, mutta se on jännä nähdä paljonko tästä on Paadnalle mennyt kalaa. On siitä jonkun verran varmasti mennyt. Tässä missä joo, on siinä ollut... kun tota... Niin, joo. Siinä kun Havi puhui tuosta oikeasta yläkulmasta tuossa Pikkulammessa, että on Akua vastaan pelannut siellä, niin se on kyllä tota... no en nyt pysty sanoa sillä otantaa, mutta... Kyllä niin kuin se prosentti, kuinka usein Aku se hauen sieltä onnistuu saamaan, joskus jopa useamman, niin hyvin harvoin se tulee ilman haukia tuolta. Et mä en niin kuin tiedä, että onko se jotenkin niin tarkka kohta tuosta, mistä se tulee, vai onko se vaan sitten niin kuin tuuria, vai onko se vähän niin kuin molempia. Et mielenkiintoista nähdä, että onko siellä taas niitä, vai jäisikö tällä kertaa ilman haukea, mutta kyllä siellä usein se yksi ainakin on. On kyllä usein. Joo, kyllä. Voi olla, että sitä se Aku tuossa kyttää, jos sille ei vielä sitä ole. Voi olla. Se on kokonaan tuossa tumman puolella. Joo. Kokonaan tuossa tumman puolella ja siinä on boom boom tullut tuohon. Ojonpoldin reikiä oli ainakin toinen noista, että siinä on boom boom tullut sitten jossain vaiheessa kans katsomaan, että mitä tapahtuu. Siinä Akulla äsken kävi kädet ja taisi boom boomillekin käydä, kyllä siinä jotain kalaa ilmeisesti on vielä jaossa. Mutta jos Ojonpold joutui aikaisin tästä luovuttaa, niin kuin vähän näytti siltä, niin tää saattaa Akun kannalta näyttää aika hyvältä tämä. Nyt nostaa molemmat. Pumpumina pääsi irti. Kyllä tää vaikuttaa hyvältä. No kyllä sitä pumpumikin nosti taas kala. No, mennäs kattoo takas tänne. Oho, mitäs täällä tapahtuu? Täällä on kansain vaellus menossa, ilmeisesti siellä on peräti 5 pelaajaa. Siellä on tintti ympärillä 3. Siellä koitetaan tintti kyllä saa liikkumaan tuosta niin kuin kaikin mahdollisin keinoin. Niin kuin ihan kaikin mahdollisin keinoin tällä hetkellä, mutta ei se siitä lähde mihinkään. Ei lähde mihinkään. Mutta se, mä sanon ihan suoraan, että se virhe, minkä tässä, mikä tässä alussa tapahtui, niin mutta tää oli muistaakseni se Turun reikä. Tämä tai tämä. Turu lähti sen jälkeen alaspäin. Siinä tuli se virhe, että just se tohon viereen, kun olisi mennyt aikaisemmin lähemmäs vaan, niin sillä olisi pystynyt ehkä tintin saamaan siirtymään. Sitten siinä joku ilmeisesti kävi taas tai joku tossa ja ei saanut, että jaa, no molemmat nousee. Eikö ne sitä oikeasti saa sitten kalaa, että en tiedä, kyllä vaikuttaa tääkin paikka Suomen kannalta kyllä hyvältä. Ei tinttiä, ei duodissa pysty viemään, eikä triplassakaan tällä hetkellä ilmeisesti tuosta. Esme on saanut aika vapaasti olla siinä edelleen yksi reikä vaan tossa. Ja... eikä resupekkaakot hirveästi on häiritty, että kyllä Esmelläkin hyvä tulos on. Laremana muuten yhä tuolla. Koutsi on joutunut vähän hakemaan. Pyörinyt vähän Essun taas täällä, että voi olla ihan ok kala, märä kalaa, mutta on joutunut hakemaan paljon. Ja nyt täällä on pinturikin täällä alhaalla, että kyllä... siinä on paljon on joutu hakemaan kyllä, mutta ei se sitä tarkoita, että Suomella huonosti kalaa olisi. Lareman nostaa ei. Taas.
Ja mä luulen, että toi Esme on saanut niin vähän painetta tonne ylälamme yläosaa, että sillä voi olla survareita vielä käytössäkin. Että varmaan on toukkaa uitellut siinä alussa, kun ei ole hirveästi painetta sille tullut. Niin ainakin Esmen tilanne näyttää kyllä tosi hyvältä. Joo, kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä. Yleensä Esmen paikalla on siinä parempaakin kalaa kyllä. En tiedä. Kuinka usein, en ole varma, miten se on vähän suhteellinen käsite se usein, mutta siinä kyllä, mitä Esmen tuloksista tiedän, niin ne on yleensä kappalepitoisia, yli 40 kalaa voi olla, ja kyllä se on aika kova tulos monesti, ja jos siellä muutama parempikin on, niin se on se kilo lähellä. Tiedän varsin hyvin Brokonissa pelanneena, että tämä on Esmelle ollut aina hyvin vahva mappi muutenkin. Peli kuin peli. Niin kuin Taipaleenkin kanssa nähtiin taas. Kyllä sieltä taas kala taettiin nostaa. Resu-Pekka siirtyi takas lähemmäs saarta, että silläkin joutaa vähän jo hakemaan, mutta Esmellä ei ole hätäpäivää täällä, että sieltä pikkuhiljaa nyhetään sitä, mitä on nyhettävissä vielä. Nyt sillä meni selenge muuten tuonne akun viereen, että siellä pelaaja vaihtui. Nyt siinä on Kantso, Hauelle, joka MGL on tuossa saaren luona. Hauelle, joka ei liikkunut mihinkään. Se on oikeastaan, jos kun vihulla on ylivoima siinä, niin se on oikeastaan ihan järkevääkin vahtia sitä silloin koko ajan. Ettei pääse käymään mitään hassua. Yrittää pelata pois sitä kalaa koko ajan toisilta. Ja taas sitä Esme jonkun nostaa. Ja nyt Tintti on saanut viholliset pois viereltään, nyt se on yksin tuossa taas. Joo. Siinäkin jos vielä kalaa on, niin Tintti saa kyllä nyhettyä sieltä jonkun verran. Tässä vaiheessa aika verkkaista rupeaa olemaan kalan tulo jo kaikkialla, mutta se on just se maltti tässä lopussa tärkeintä. Ja voi olla, että moreja joutuu vaihtaa. Yllättävän vähän silti ollut. Mä ajattelin, että tässä lopussa nähtäisiin, että ainakin niin kuin Suomen osalta, että vaiheltaisiin niitä reikiä, mutta en tiedä sitten, voi olla, että ei tietty kaikki olla nähty tässä, mutta voi olla, että sitä kalaa ei enää yksinkertaisesti löydy tai sitten kellään ei ole tarvetta sille. Että yleensä tämä on se vika kymppi semmoista, että aikamoista ravaamista, että etsitään niille kaloja, jotka tarvii. Ja tämä on yllättävän vähissä määrin ollut sitä nyt. Kyllä. Joo, kyllä se Esmeelläkin aika pitkiä pausseja rupeaa olemaan, että kyllä sieltä, no nyt sieltä taitaa jotain. Että joo, kyllä jos sanotaan, että Aku, Hauelle, joka Esme, Tintti, on varmaan aika kovin Lare. Lare voi olla myös. Tiedä, miten tuo sitten on Supernova ja Pinturi, Madekikki, Coachi. Niin, aika paljon joutunut se porukka hakemaan, ja Lareman on ollut tosi kauan tässä. Joo. Varmaan 15 minuuttia lähemmäs. Että kyllä tää hyvälle vaikuttaa tääkin, ainakin noiden muutamien paikkojen perusteella. Ja mä uskon, että Pinturilla on alkanut nyt loppuun syömään tossa. Niin kun Pinturikin on nyt jämähtänyt tohon joksikin aikaa, ehkä siitä on löytynyt sitten kuitenkin, mutta hirveä, ihan älyttöt hakemista täällä, mutta niin ei tosiaan, ei Suomen joukkueesta kukaan ole varmaan kuulolla, mutta sen sanon taas, että hei pelin jälkeen ottomasti puheluun joku sieltä sitten. Tää telkän asia on sellainen, mikä kiinnostaa kyllä tietää, että mitä tässä oikein tapahtui tässä alussa. Käänsin hetkeksi selkässä, niin täällä oli 10 reikää täällä alhaalla. Sielläkin on perunamaa muuten löytynyt. Nyt siellä on Nova tuolla akurei, ei kun tuon Oijonpoldin reijällä. Onkohan hauen metsästystä? Onkohan siinä akulla ollut IVP tai jotain? Vaan onko sitten tarkoituksellista vaan hakea, jos siinä useampia haukia on, niin ehkä Novalla sitten vaan ei ole muutakaan tekemistä. Voi se olla, että Mongoliakin hakee sitä haukehtusta. Vaikuttaa siellä olevan ahventakin. Ellei pilkkiä vaihtanut. Kyllä. Nova.
Ja oot Hauelle, joka pelaa fiksusti kyllä tätä. Yhdellä useampaa vastaan, niin ei lähetä mihinkään. Se on ihan hyvä tapa. Koska se tiimi, joka tän yli pelaa, niin yleensä se on... Yleensä niillä se itsevarmuus on silloin siitä vähän liikkua, tai tarve liikkua jossain vaiheessa. Ja kun tässä näitä... Tää syönti saattaa olla sellaista tässä, että se koko pelin ajan syö, mutta se syö aaltoilevasti tai sitten hiljalleen koko ajan, että jos siinä vihulla on ylivoima, niin tämän paikan jättäminen edes 5 minuutiksi, niin se on kato, hyvin haitallista. Ojen poltti meni hakureijälle. Niin meni. Ehkä sitä aukeaa sillä haittaa, en mä muutakaan keksi tuohon. Se voi olla, että ojen poltillakin, jos ei ole kalaa hirveästi pohjilla, niin haetaan sitä, toivotaan haukea sieltä. Vähän vaikuttaa vaikealta. Mongolian kannalta toi ylälampi osittain ainakin, mutta... Ja täällä tosiaan muutama, no Esme isompana merkkausvirheenä, ehkä jos mitään virheeksi voi sanoa, niin siinä kyllä menetettiin aika paljon varmasti, mutta tää on mun mielestä, pakko sanoa tästä paikasta muuten vielä, että missä Esme istuu, että aika monesti on itsekin huomannut sen tiimipelissä, että tätä paikkaa ei kovin moni peluuta. Tai siis tarkoitan, että ei ainakaan lokita hirveästi. Ja siis hyviäkin joukkuita vastaan sitä on nähnyt. En tiedä, mistä se johtuu. Koska tää ei ole huono paikka. Mä oon aina ihmetellyt sitä. Joo, kyllä sitä aika usein aliarvioidaan. Se välillä on sillä, että siinä on sitä kappaletta, mutta ne isot puuttuu siitä. Mutta kyllä siinä sitten sitä isoakin on joukossa usein. Että sitten ihan niin kuin potentiaalinen paikka jopa voittaa mappi. Että ei missään, ihan siis selvä aloituspaikka mun mielestä tuo on. On, kyllä. Ehdottomasti täällä alkaa aika loppua, ja tosiaan, koska me aloitettiin aikaisemmin nyt tämä systeemi, niin se, että kuka tästä menee jatkoon ja kuka ei, sitä ei tiedetä vielä, vasta noin tunnin päästä. Ja tosiaan torstaina on kahden mapin peli A1, B2 avaa välierät, eli siellä ei Suomen peliä ei ole torstaina, mutta siellä on sitten no katsotaan nyt mikä siellä on. Todennäköisesti siellä on Puola, A1, ja sitten B-lohkosta, kuka onkaan, niin on sitten parina. Ja tosiaan torstaille ei vielä, studiovierasta ei torstaille tiedetä, se on vielä hakusessa, ja se pitääkin tässä ihan tämän pelin jälkeen alkaa sitten miettimään meidän. Mut joo, pudotuspelit alkaa tällä viikolla, ja jatkuu sitten ensi viikon tiistaina totta kai. Ja niin edelleen. Jälleen kerran aikataulu löytyy, ja kaikki jutut löytyy sieltä Pelikaistan sivulta. Chatissa komento on PP2 World Cup, ja huutomerkki siihen eteen. Jos linkkiä haluaa... No niin, sieltä aletaan vetäytymään. Joo, mä veikkaan kyllä, että Suomi vei, että Mongolialle ehkä ei ollut tarpeeksi malttia noissa tietyissä paikoissa. Se voi olla joo, ja muutama, vähän ehkä huonosti toi yläosa pelattu isosta lammesta, että kyllä siinä olisi paremminkin voinut pelata, mutta vaikka Mongolia tän häviää, niin yhä mahdollisuudet elää jatkopaikkaan, kaikki on kiinni Ruotsista ja tuosta Liettuasta, että kuinka käy ja onko pikkupisteerot sitten Mongolia hyväksi, kuinka paljon. Sanotaan, että Mongolia on pelannut paremmin kuin 2 aikaisempaa Suomen vastusta niin kuin pisteiden valossa. Kyllä. Joo, kyllä sillä mongolialaista on tuolla välissä, mutta tässä sen näkee hyvin, että siellä on Pahnaa otti enemmän kalaa siitä kuin Hauenleuka siitä kiven päältä. Eikä Boom-Boomillakaan huonosti ollut. Night to Zodgerelt ja... Joo, mutta tässä sen näkee sitten, Mongolialla on 6 viimeistä sijaa. Kuitenkin, että tässä sen näkee sen tasoero tässä mapissa. Puolaakin vastaan Mongolialla oli ongelmia telkällä viime vuonna. Joo. Onko sillä Akulla sitä haukea? Katoppa se. Missä se ei on? Taida olla. 8. Kato, ei ole. Joo, ei ole. Ei ole. Ja nyt Suomen joukkueelta joku sitten puhelun saa laittaa viestiä mulle tai Raivikselle ihan kummalle vaan. Niin lisätään tänne heti kun on valmista. Mites Tintin kalat? Tintti tosiaan voitti 1,2 kiloa, 44 ahventa ja 1 hauki. Se Tintti dominoi on kyllä ihan täysin tuon paikka. Niin kuin ihan täysin. Laremanilla 1 hauki kans.
No ei Laremon jälkeen mistä Hauki olisi ollut mitään. Juuri. Ei olisi pisteelle edes päässyt. Kova tasoinen minusta tämä. 671 grammaa siellä 9 on. On kyllä on tosi kova edes. Meillä 42 ahventa ja vajaa 800 grammaa. Sitähän se on. Parempia on yksi. Ei se enempää tarvitse. Coachilla oli 26 ahventa. Pääsi just pisteelle. Ja Tintti tulee tänne. Joo, ketkä siellä oli alhaalla? Madekkik ja... Ketä siellä oli? Madekkik ja Laremman. Niin, Laremman sai tuon Hauenturmin pistesijan. Pinturikin haki hyvin. Hirveän vaikealta näytti, mutta hyvin haki. 700 rammaa vähän päälle. Hienosti haki. Se oli erittäin hieno esitys. Suomelle puhas voitto. Siitä jälleen kerran. Tintti tulee tänne sitten seuraavaksi. Morjesta. Jaha, sieltä se saapuu. Terve vaan. Ja, no, jälleen kerran onnittelut lohkovoitosta, onnittelut Mongolian voittamisesta. Otetaan siihen taivanlampeen eka pieni otanta. Kysytään ihan yleisesti, että miltä se taivanlampi tuntui siinä peliaikana? No, osalla oli hankalaa ja osalla oli helpompaa. Että siellä oli... Perustelkkä. Joo. Siis taivanlampi. Taivanlampissa, niin taipaleessa ei siinä hätää ollut silleesti, mutta ei siellä kaikilla ollut helppoa, mutta Nova sai olla yksinkirjojen lammella ja alaoikeellakin oli rauhallista, että ei siinä niinku hätää ollut missään vaiheessa meille. Joo, ei oikeastaan silleen nyt, niin se tosiaan se Valassa istui koko pelin siinä siikalammella, sehän ei tehnyt toista reikää, muistaakseni. Ei ainakaan liikkunut isommalti siinä, että samassa kohtaa taisi olla koko kisa. Joo, että se oli niin sanotusti ihan ok se siikapaikka. Totta kai se yksin siinä sai olla, mutta kuitenkin 4 kiloa syksynä, niin se on ihan jees mun mielestä kyllä. Ei oikeastaan tule hirveästi mieleen tuossa taipaleesta. Piti sitä, niin, Peräjärvi, niin, se näytti vähän... kaoottiselta sanotaan näin, ja niin kuin me arveltiin studiossa vähän, että huolimatta siitä, että se on kappalemappi ja mappi, jossa teidän pitää liikkua aika paljon, niin vaikutti vähän siltä, että hyvin te pelasitte sen, mutta kuitenkin ero ei ollut mikään hirveän iso, niin siinä taisi siinä saaren luona, siinä molemmin puolista ja saarta, siinä taisi alussa olla aika vaikeaa se syönti. Siinä oli, ja oli hivenen turhauttavaa itsellä, kun yli puolet kaloista irtosta tai vei pillikin, niin Jaa, niin siinä oli se iso tämä iso tietysti. Huumoria siitä. Vähän siinä, mutta... Joo. Joo, siinä oli parempaa kalaa nyt ainakin siinä alapäässä, että 4 irtos ja 1 vei pilki minulta siinä, ja sitten minä lopussa jo pari kalaa sain palattua muille siitä. Joo, se kyllä huomattiinkin. Joo, se huomattiin, se hauelleuvan se, kun sä kävit siinä syvällä vissiin katsomassa, että oliko siinä kalaa. Joo, siitä kävin katsomassa ja sitten vielä kävin katsoa saaren alakkereista Novalle kalaa, että Novallakin irtosi siinä ekaa kalaa, mutta sai sitten vielä perään ylös sen 10, että sai tasoitettua. Joo, se oli ihan hyvin haettu ne tasottelut ja en tiedä, mitä olette tulostasoista mieltä, jäikö tulostaso alhaisemmaksi, mitä olitte ottanut? Kyllä se jäi. Yllättävää heikkoa. Niin, kun sitä ajateltiin studiossa, että 3-12 tasotellaan, siellä oli akulla 12 ja sitten siinä oli 3-10. Ja sitten pisteraja oli 5 kalaa. Et ei se ollut kovin paljon loppupeleissä kyllä. Ei, yllätti kyllä. Kyllä siinä, ja sitten hirveästi oli niitä tasasijoja siellä 5 ja 6 ja 7 ja missä liian, niin Mongolilta puuttu kärkisijät, että jos ne olisi kärkeen siihen saanut kiilattua vähän enemmän, niin se olisi voinut tiukaksi mennä kyllä vielä. Mutta niin, ihan hyvä mappi teiltä kuitenkin. Näytti vaikealta, ja niin kuin sanoit peli aikana, niin hirveän vaikea mappi tulkita, kumpi oli johossa ja kummalla oli enemmän kalaa veristä, kun sitä ei voi siellä päätellä, ja hirveästi juoksemista ja kaikkea. Niin vähän sanotaan näin, että näytti pahalta, mutta kyllä siinä, niin kuin Pinturi esimerkiksi oikealta, niin hienostihan siellä kalat ja viiveet osattiin hakea. Että ihan moitteetonta tekemistä kyllä kaikin puolin mun mielestä Suomelta jälleen kerran. Joo, mä
heitän täältä pisteet tähän väliin, että tosiaan Taivanlampi 22.59, Peräjärvi 44.63, Telkänlampi 23.58. Joo, on siinä ero huomattavissa, ja kyllä tuossa Telkälläkin tietysti, katso viime vuoden lokea, niin ei mikään Mongolian vahvuus se Telkänlampi missään nimessä ole, että kyllä sen näki siinä, ja, mutta pakko sanoa, että näytti Telkänlampi oli aika outo, että siellä alakerrassa siellä oli hirveä määrä, kaikki oli liikkunut ekan 5 minuutin jälkeen. Siellä ei ilmeisesti vaan syönyt sitten kalaa niin kuin alussa ollenkaan. Joo, siinä oli Larekin taisi olla kalatta yllättävän pitkään siellä. Olisiko mennyt joku 5 minuuttia, niin kun sai ensimmäisen kalaa sieltä? No se on kyllä pitkä aika, että siellä liikkui sekä teidän pelaajat että vihun pelaajat, että näytti tosi vaikealta niin kuin se Telkän alakerta, mutta kyllähän siinä Telkälläkin niin. No yläkerrassa muutama kaksinpeli meni teille ja sitten Patnaa sai enemmän kuin leuka siitä. Niin kuin mä vähän sitä ajattelin, että siinä voi silleen käydä, että se on se yhden pelaajan riski, minkä siinä saaren päällä ottaa. Siinä kävi silleen, mutta sitten taas isollaamme yläosissa, niin siellä Mongolia pelasi aika passiivisesti välillä. Joo, se oli se isollaamme yläosa ja oikea reuna, niin tosi vapaasti saatiin olla siinä 3 pelaajaa meiltä, että ei ne periaatteessa ottanut oikein kiinni edes sinne alkuun. Ja Leuvalla oli huonoa tuuria siinä, sillä meni pilkki alussa hauesuuhun ja sitten ainakin jokunen isompi ahve irtosi siinä, että se olisi voinut olla erinäköinen, jos siinä olisi ollut vähän tuuria mukana. Joo, ettei siellä niinku ihan kyllä, siellä niinku vähän huonoa sekä sitten oli sen hauen kanssa. Kävikö Akulakin silleen, että sillä pääsi irti kaloja, tai siis hauki tarkoitan. En muista puhuko Aku hauesta, että se elätteli toiveita hauesta kyllä jossain vaiheessa, mutta ei ehkä ollut kiinni, en ainakaan muista. Joo, kun siinä kovasti katsoin sitä loppuvaa, että siinä kovasti oli Aku ja olisiko siinä Nova ollut molemmat, näytti siltä vaan, että molemmat hakee sitä haukea siihen loppuun. Mutta joo, kyllä siinä monesti hauki tulee siitä, mutta ei tainnut ainakaan Akulla olla kiinni sitä. Joo, Akial itse asiassa olet oikeassa, 37.63. Mulla oli yhdet pisteet siellä liikaa. Niin, mikä? Tarkistuslaskunnan mikä, jälkeen. Mikä Peräjärvi. Peräjärvi, okei. Joo, no ei mitään, se on oikeastaan ihan hyvä, jälleen kerran hieno, hyvä peli taas teiltä, sinne nähtiin kyllä joukkuepelaamisen taito, etenkin Peräjärvelle ja Telkällä, missä tilanne näytti vähän vaikealta, ihan hienoa pelaamista, onnea lohkovoitosta vielä kerran. Eli koska te olette P1, niin teidän pelit jatkuu sitten viikon päästä. Ketä vasta ikinä sitten jatkuukaan, sen nähdään tunnin päästä suunnilleen. Ja tosiaan torstaina, todennäköisesti 8:00, jos ei muuta sovita erikseen, 19.30 alkaa todennäköisesti siis torstaina lähetys. Ja siellä on sitten tosiaan välierien ensimmäinen pari, siellä on 2 mappia, A1, P2 aloittaa toisiaan vastaan. Ja välierätään on tosiaan paras 5 vesistöstä. Plus sitten mahdollinen jatkoaikamappi, mikäli pikkupisteet ja kokonaispisteet on välierä mappien jälkeen tasan, mutta se on hyvin epätodennäköistä, erittäin epätodennäköistä. Mutta niillä mennään, kiitos Tintille vielä haastattelusta, tulit tänne jälleen kerran jutustelemaan ja kiitoksia Raivikselle studion pääsystä tänään. Kiitos. Ja oikeastaan nyt voidaan tehdä sillä lailla, että me heitän, täällä on sen verran porukkaa kuitenkin varmaan vielä, että heitetään niin sanotusti kun mä vaan osaisin käyttää tätä, heitetään tuonne yhdelle kanavalle raidi hyvien tapojen mukaisesti Twitchissä ja ei mitään, katellaan sitten torstaina ensimmäinen välieräpari, tulkahan jälleen kerran paikalle, seuratkaa infoja, niin katellaan joo, sitten. Joo, kiitos kaikille. Moi. Moro.